Tervetuloa tähän seminaariin Faktat puhuvat, eurooppalainen maahanmuuttopolitiikka mediassa. Mun nimi on Pia Siitonen, mä oon parlamentin Suomen tiedotustoimistosta ja me järjestetään yhdessä tämä seminaari Euroopan muuttoliikeviraston kanssa. Ja mä ihan nopeasti tässä esittelen Euroopan muuttoliikevirastosta, tulee tämän ensimmäisen puheenvuoron käyttämään, eli näistä faktoista, näistä tilastotietoa maahanmuutoista. Rafael Berlund, ylitarkastaja, ja Jutta Saastamoinen, myöskin ylitarkastaja. He käyttävät tässä ensimmäisen puheenvuoron tavallaan taustattaa tätä faktaa, mistä nyt tänään on puhetta. Ja sen jälkeen tämän koko ohjelman ottaa asiantuntevin käsinsä MTV3-toimittaja Anne Sjöholm, joka moderoi tämän. Ja Anne myöskin sitten esittelee kaikki meidän muut puhujat ja panelistit. Tässä vaiheessa mä haluan kiittää sekä kaikkia puhujia, että te olette päässeet paikalle, Annea yhteistyöstä Muuttoliikevirastoa ja kaikkia teitä, jotka olette tulleet tähän paikalle. Tämä osoittautui hyvin kiinnostavaksi seminaariksi. Me jouduttiin ikävä kyllä jo myymään sit ei-oota tuossa eilen. Ja oliko jo edellisenä päivänä, kun tämä sali tuli täyteen, että tämmöiselle keskustelulle selkeästi on tarvetta. Mutta tervetuloa. Kiitos Pia seminaarin avauksesta. Ja vielä ihan pieni sellainen tarkennus, että tosiaan on muuttoliikeverkosto, eikä mehän ei olla virasto. Aivan, mä sanoin väärin, pahoittelen. Ei mitään. Tosiaan, minun nimeni on Rafael Berlund ja mä tuun kertomaan aika tiivissä tahdissa muutaman tilastoluvun, josta löytyy sitten, meillä on tätä esitystä kopioituna jonkun verran, niin siitä voi katsoa sitten tarkemmin. Ja kollega Jutta kertoo sitten tarkemmin meidän verkoston toiminnasta lyhyesti. Ja tässä vielä tosiaan se, mikä meidän osioon kuuluu. Tällaisena yleisenä taustatuksena tässä näette niin kuin EU:ssa niin sanotulle kolmansien maiden kansalaisille ja EU:n ulkopuolelta tuleville myönnetyt oleskeluluvat muutamalta vuodelta, ja siinä on sitten perustettain, että siinä näette, että noin 2,5 miljoonaa ensimmäistä oleskelulupaa myönnetään, eli määrä on aika korkea, ja perusteittain perhe ja varsinkin opiskelu on pysynyt aika tasaisena. Työnteko on hieman elänyt enemmän, tuossa näkyy myöskin talouskriisin sitten vaikutukset, ja kategoriassa muut syyt on sitten mukana myöskin humanitaarisen maahanmuuton perusteella myönnetyt oleskeluluvat. Tämä on tosi pienellä, ei niin kuin kannata liikaa siihen kiinnittää huomiota, sen voi tarkistaa myöhemmin, mutta sieltä aika alhaalta löytyy Suomi, eli noin vajaa 21 000 myönnettyä ensimmäistä oleskelulupaa vuonna 2013, ja tosiaan koko EU-määrä oli noin 2,3 miljoonaa. Tässä kuvassa näkyy myönnetyt oleskeluvat 1000 asukasta kohden, ja sieltä silmät voi poimia nopeasti, että Suomi on siinä keskikastissa, että jos vertaa, tietysti täytyy ottaa aina rakas naapurimaamme Ruotsi on siellä 10 oleskelupaa per 1000 asukas, ja Suomi on siinä 5 alapuolella hieman, että siinä ei ihan niin kuin, ei voi sanoa, että tähän tällä tapaa tarkasteltuna ei ole mitätön ilmiö kuitenkaan. Sitten turvapaikanhakijoista humanitaarinen maahanmuutto on se, joka puhuttaa aina eniten. Tässä näkee turvapaikanhakijoiden määrän kehityksen EU:ssa 10 vuoden ajanjaksolla. Siinä nähdään, että nyt sanotaanko trendi on ollut nouseva. Maailmassa on paljon niin kuin kriisejä ollut lähiaikoina, niin näkee, että 4,5 tuhatta häämyttää ja menee niin kuin melko varmasti tänä vuonna menee sen ylikin. Ja tässä tosiaan samanlainen kuin oleskeluluvissa, Suomi löytyy siellä
noin vähän yli 3000 turvapaikanhakijaa vuonna 2013. Se määrä sitten ei suhteessa ole kovin suuri, kun vertaa moneen muuhun maahan. Ja tässä tällä kalvolla suhteellinen muutos turvapaikanhakijoiden määrässä. Se on niin kuin puolivuosittaistarkasteluna. Niin huomaa, että tietyissä jäsenmaissa kasvu on ollut tosiaan huimaa. Italia, Alankomaat, Ruotsi. Kun taas sitten esimerkiksi Puolassa on tehty toimia, joilla on turvapaikanhakijoiden määrää sitten vähennetty. Ja tässä on vielä tällä kaavulla turvapaikkapäätös, ensimmäisen asteen turvapaikkapäätösten määrät. Eli siellä näkee myönteiset päätökset, totaaliluvut ja myöskin sitten kielteiset päätökset. Eli hieman yli puolet on sitten ollut. Anteeksi, ei hieman, se noin 30% on ollut myönteisiä. Ja Suomen luvut näette tuolla alhaalla sitten myöskin 3000 päätöstä yhteensä ja noin puolet on ollut myönteisiä. Tässä vielä nopeasti muutama ajankohtaisluku tämänhetkisestä tilanteesta Suomen osalta. Marraskuun loppuun mennessä myönnetty vähän yli 16 000 oleskelulupaa, turvapaikanhakijoita 3249 ja siinä näkyy myöskin turvapaikkapäätösten jakauma. Ja viimeisenä myöskin EU-kansalaisten lukumäärää tai maahanmuuttoa koskeva tieto, eli EU-oleskeluoikeuden rekisteröintiä melkein 10 000 kappaletta. Ja vielä sellainen tarkennus, että Euroopan muuttoliikeverkosto tutkii ainoastaan kolmansista maista tulevaa maahanmuuttoa, mutta halusin vaan niin kuin ihan suhdelukuna näyttää sen myöskin tuossa. Kiitos mun puolesta nyt jatkaa Jutta. Kiitoksia ja tervetuloa munkin puolestani. Tästä tulee varmasti erittäin mielenkiintoiset pari tuntia hyvin tärkeän aiheen parissa. Ja me kuullaan tähän vielä toinen vähän pidempi alustus. Turun yliopiston eduskuntatutkimuksen keskuksen tutkija Matti Välimäki on tutkinut ulkomaalaispolitiikkaa ja maahanmuuttokeskustelua nimenomaan tiedotusvälineissä. Ja hän tulee kertomaan meille nyt sitten ulkomaalaispolitiikasta mediassa ja vaalikeskustelussa. Matti, Okei, eli minulla on tämä haastava tehtävä lyhyessä ajassa yrittää luoda kokonaiskatsaus mediassa käyty ulkomaalaispoliittisen keskustelun ja vaalikeskustelussa käytyyn maahanmuuttokeskusteluun viime vuosina. Ja olen käyttänyt tässä lähteenä erilaisia alan tutkimuksia sekä omaani että kollegojen tekemää, lähinnä 2000-luku käsittelevä. Ja käsittelyssä on lähinnä valtamedian tiedotusvälineet, eli johtavat päivälehdet, iltapäivälehdet sekä johtavien TV-kanavien uutisointi sekä vaaliväittelyt on ollut aineistona suurin osa näissä havainnoissa, mitä tässä seuraavassa tullaan esittämään. Koska mä oon historian tutkija, niin mun on pakko sanoa muutama sana aluksi tämän keskustelun historiasta, ihan tällaisia muutamia mainintoja, että keskustelu on käyty jo aikaisemmilla vuosikymmenillä, että se ei ole syntynyt kaikki 2000-luvulla suinkaan. Eli 70-luvulla puhuttiin vielä maastamuutosta pitkälti Suomessa. Sitten 70-luvulla aikana tuli ensimmäiset pakolaiset Suomeen. Ne aiheutti jonkun verran keskustelua ja ensimmäinen ulkomaalaislaki tuli vuonna 1983, joka pohjalta myös käytiin keskustelua eduskunnassa. Ja 80-luvun loppuvuodella sekä puolueet että kansalaisyhteiskunta aktivoitu tämän kysymyksen ympärillä. Ja tuli erilaisia kannanottoja, erityisesti pakolaispolitiikkaan liittyen silloin. Ja kiintiöpakolaisjärjestelmä tuli voimaan vuonna 1986 ja sitten taas pääministeri Holgerin hallitusohjelmaan vuonna 1987 tuli ensimmäisen kertaa pakolaiskysymykset.
silloin ei vielä puhuttu niinkään ulkomaalaispolitiikasta tällaisena isompana ilmiönä, vaan enemmänkin keskityttiin pakolaispolitiikkaan. 90-luvun alussa tuli ensimmäiset isommat turvapaikanhakijaryhmät Suomeen, ja siitä virisi aika elävä keskustelu suomalaisissa tiedotusvälineissä. Ja silloin 90-luvun alussa voidaan katsoa, että tämä keskustelu muuttui myöskin tällaiseksi suomalaiseksi kysymyksiin. Sitä aikaisemmin oli puhuttu enemmänkin ulkopoliittisesta näkökulmasta, yleensä pakolaispolitiikasta, mutta sitten tuli uudenlaisia kysymyksiä esimerkiksi kotoutumiseen liittyen esille julkisessa keskustelussa. Ja sitten taas 97 hallitukselta tuli ensimmäinen Suomen hallituksen ensimmäinen maahanmuuttopoliittinen ohjelma. Ja samaan aikaan tuossa 90-luvun lopulla niin EU-jäsenyyteen liittyvät asiat vaikutti myös maahanmuuttopoliittiseen keskusteluun ja erilaisiin näkökantoihin, mitä silloin esitettiin, esimerkiksi tämä Schengen-sopimukseen liittyminen. Ja sitten nyt siirrytään 2000-luvulle ja pohditaan, missä olemme maahanmuuttokeskustelussa tällä hetkellä. Eli puolueet on aktivoitunut 2000-luvulla, lähes kaikki on tehnyt tällaisen laajemman maahanmuuttopoliittisen ohjelman tai kannanoton. Ja viimeisen 5-6 vuoden aikana on ollut kuivempaa debattia puolueiden välillä sekä enemmän vastakkainasettelua kuin aikaisempina vuosikymmeninä on ollut. Ja tässä suurena syynä tähän on ollut perussuomalaisten nousu suomalaisen politiikkaan, että on tullut ehkä tämmöinen toisin ajattelija maahanmuuttokeskustelu Suomessa, joka on saanut kannatusta myös kansalaisilta. Ja tässä taustalla suomalaiskeskustelussa vaikuttaa myös se eurooppalainen trendi, että monin paikoin Eurooppaa puhutaan tällä hetkellä todella hiivasti maahanmuutosta, ja esimerkiksi tulevissa Iso-Britannia ja Ruotsin vaaleissa tulee olemaan tärkeä kysymys. Hyvä kysymys maahanmuuttokeskustelu, julkisesta maahanmuuttokeskustelua puhuttaessa on se, ketkä pääsee esittämään näkemyksiä maahanmuutosta julkisuudessa, ja siihen palataan hiukan myöhemmin, että minkälaista se on ollut yleensä suomalaisessa keskustelussa. Tämä on listannut sitten tällaisia yleisiä teemoja suomalaisessa maahanmuuttojulkisuudessa menneinä vuosikymmeneinä. Ja ehkä ensimmäiseksi on hyvä todeta, että tiedotusvälineen julkisuus on monille tärkeimpiä tapoja saada tietoa maahanmuutosta monille tavallisille kansalaisille. Turvapaikkapolitiikka, kansainvälinen vastuu on ollut sieltä 80-luvun lopulta 90-luvun alusta saakka yksi tärkeimpiä teemoja, mistä on keskusteltu suomalaisessa maahanmuuttojulkisuudessa. Samoin ulkomainen työvoima on toinen ryhmä, mihin on kiinnitetty eniten huomiota julkisissa keskusteluissa, ja siihen liittyvät EU-jäsenyyden myötä vapaan liikkuvuuden kysymykset on tullut myös vahvasti osaksi keskustelua. Samoin kotoutuminen, integraatiopolitiikka on ollut esillä aina sieltä 70-luvun ensimmäisestä pakolaisista vastaanottamista saakka. Ja vähintäänkin 90-luvun puolivälistä tai lopusta lähtien niin myöskin muukalaisvastaisuudesta Suomessa on puhuttu toistuvasti, ja samoin suvaitsevaisuus on ollut tärkeä teema keskustelussa menneenä vuosikymmeniä. Myöskin tällaiset kysymykset ikääntyvästä Suomen väestöstä ja mahdollisesti siitä mahdollisuudesta, että maahanmuutto voisi tuoda tähän jonkunlaisen korjausliikkeen, on ollut esillä toistuvasti, varsinkin 2000-luvun keskustelussa. Ja yleisesti maahanmuuton julkisuudesta voidaan sanoa, että useimmiten se on yhteiskunnallinen eliitti, joka pääsee käymään tämän keskustelussa, varsinkin näissä valtamedioissa. Siellä on erilaiset virkamiehet, johtavat poliitikot, ministerit, jotka ovat vastuussa näistä kysymyksistä, pääsevät esille. Sen sijaan esimerkiksi maahanmuuttajat tai niin sanotut tavalliset kansalaiset pääsevät harvoin valtamedioissa sanomaan omaa näkemystä näistä asioista, jos siis verrataan tähän eliitinäkyvyyteen. Ja maahanmuuttojulkisuudesta voidaan sanoa myös se, että ajoittain aihepiirit, maahanmuuton liittyvät aihepiirit sekoittuvat, ja esimerkiksi tietty maahanmuuttoryhmään liittyvät kysymykset esitetään liittyväksi myös johonkin toiseen ryhmään, ehkä hieman virheellisesti tai yksinkertaistavasti. Ja tällainen tietynlainen epätarkkuus on ajoittain läsnä. Esimerkiksi puolueilta voidaan kysyä
vain niin yleisellä tasolla, että oletteko maahanmuuton puolesta vai maahanmuuttoa vastaan, erottelematta sitä, minkälaista maahanmuutosta puhutaan. Mikä on karikoidusti voi sanoa, että vähän sama kuin kyse, että oletko verotusta vastaan vai puolesta. Ja puolueiden välillä on eroa siinä ollut, että minkälaisia kysymyksiä he nostavat esille maahanmuuttoon liittyen. Esimerkiksi vasemmistopuolueet ovat kiinnostuneempia yleensä ulkomaisen työvoiman liittyvistä kysymyksistä. Sitten seuraavaksi mennään 2011 eduskuntavaaleihin, jonka jälkeen katsotaan myös 2014 eurovaalien julkista keskustelua. Maahanmuutto oli uutisoidumpia politiikan aiheita tuona vaalikeväänä, mutta suurimmassa osassa juttuja ei liitetty suoranaisesti vaaleihin. Se oli hyvin uutisoitu aihe, mutta ei liitetty suoraan vaaleihin useinkaan. Ja voidaan sanoa, että julkisuus oli suhteellisen samannäköistä näissä valtamediasta ympäri maata. Olen tässä tutkimuksessa katsonut päivälehtiä, johtavia päivälehtiä eri puolilla maata. Ja siinä levisivät monesti STT:n jutut ja erilaisten yhteistoimituksen jutut, joten näkökulmat olivat usein samanlaisia ja juttujen aiheet samanlaisia monin paikoin Suomea. Ja leimallisesti tämä on pääkaupunkiseudun aihe, mikä on luonnollista, kun ajatellaan maahanmuuttajataustaisten henkilöiden määriä pääkaupunkiseudulla. Ja tässä uutisoinnissa tällaisia muutamia johtavia tapoja käsitellä maahanmuuttoa olivat kansalliset ja kontrolliin liittyvät näkökulmat, eli puhuttiin siitä, mitä maahanmuutto tarkoittaa nimenomaan Suomelle ja miten sitä voitaisiin rajoittaa tai hallita. Sellaiset näkökulmat tulivat usein uutisituissa esille. Samoin erilaiset kustannuksiin liittyvät, kuinka paljon tämä maksaa nimenomaan Suomen valtiolle tämä tai tuo maahanmuuttoon liittyvä ilmiö. Ja myöskin lieveilmiöihin, joita maahanmuuttoon esitettiin liittyvän, niihin kiinnitettiin hyvin paljon huomiota eduskuntavaalien alla. Ja tiedotusvälineiden huomio oli perussuomalaisissa. Se johtui varmaan toisaalta siitä, että perussuomalaiset olivat tällaisessa 2010 syksystä lähtien kovassa gallupnosteessa ja kiinnostava uusi tulokas Suomen puoluekartalle, että muutenkin heihin liitettiin paljon huomiota, mutta myös maahanmuuttokeskustelusta eniten puolueista huomiota kiinnitettiin juuri perussuomalaisiin. Hyvä muistaa, että vaalit on aina erikoistilanne, että silloin poliittisessa retoriikassa erilaiset kärjistykset ja vastakkainasettelut ja kamppailu leimaavat sitä keskustelua. Ja näissä 2011 vaaleissa oli havaittavissa vahva vastakkainasettelua toisaalta perussuomalaisten ja toisella puolella usein tuntui olevan kaikki muut puolueet, kun puhuttiin maahanmuuttokeskustelussa. Ja perussuomalaisia myös hiilostettiin muita puolueita enemmän heidän maahanmuuttolinjauksistaan ja heitä syytettiin myös toistuvasti ulkomaalaisvastaisuudesta julkisessa keskustelussa sekä toimittajien että muiden puolueiden ehdokkaiden toimesta. Perussuomalaisten ehdokkaat keskittyivät valtaosin turvapaikkapolitiikkaan liittyviin kysymyksiin, erilaisiin maahanmuuttoon liitettyihin lieveilmiöihin, maahanmuuton kustannuksiin ja erilaisiin vastakkainasetteluihin suomalaisten ja ulkomaalaisten välillä, esimerkiksi suomalaisen työvoiman ja ulkomaalaisen työvoiman välillä. Ja perussuomalaisten puheenjohtaja Timo Soinilla oli näissä keskusteluissa usein vähän niin kuin kaksoisrooli, että hän pyrki lieventämään sitä ulkomaalaisvastaista kuvaa, mitä puolueesta julkisuudessa tuotiin esille, mutta toisaalta hän pyrki myöskin tuomaan esille tunnollisesti puolueen linjaukset maahanmuuttoon liittyen julkisessa keskustelussa. Muut puolueet eivät olleet niin paljon esillä. Toisaalta heillä oli varmasti muitakin aiheita, mitä he pitivät tärkeimpiä näissä vaaleissa. Ja toisaalta jotkut poliitikot nostivat esille esimerkiksi ulkomaisen työvoimaan liittyviä kysymyksiä tai kotoutumiseen liittyviä näkökulmia näissä keskusteluissa. Sitten 2014 eurovaaleista muutama sana. Aihepiirit olivat maahanmuuttoliittyen erilaisia. Tietenkin Euroopan unionin tason keskustelua käytiin lähinnä, ei niinkään Suomen maahanmuuttopolitiikasta tai suomalaista maahanmuuton ilmiöistä. Tällaiset kansainvälisen vastuun ja kontrollin kysymykset tulivat toistuvasti esille vaalikeskusteluissa sekä jälleen kansallinen näkökulma sekä taloudellisen hyödyn näkökulma olivat esillä usein vaalikeskusteluissa. Tällaisia kysymyksiä, mistä keskusteltiin toistuvasti, olivat EUn
ulkoinen rajavalvonta ja yhteinen, mahdollinen yhteinen turvapaikkapolitiikka ja sen syventäminen mahdollisesti tulevaisuudessa ja mahdollinen vastuunjako EU:n jäsenmaiden välillä tässä turvapaikkapolitiikkaan liittyen. Ja samoin vapaa liikkuvuus oli esillä ja sosiaalietuudet, joita maksetaan EU-jäsenmaasta toisen, nousivat toistuvasti esille. Ja edelleen oli tällainen vastakkainasettelu nähtävissä perussuomalaisten ja muiden puolueiden välillä. Ja, mutta ehkä se ei ollut niin kiihkeä se keskustelu kuin 2011 eduskuntavaalien alla tämä vaikutelma. Ja perussuomalaista esillä olivat tietyt spesialistit toistuvasti, tämän aiheen spesialistit tarkoitan, toistuvasti julkisuudessa paikalla oleva Jussi Halla-aho oli toinen niistä ja toinen oli Sampo Terho. He olivat siis henkilöitä, jotka nostivat itse esille aktiivisesti tätä aihepiiriä ja heiltä myös kysyttiin lähes tulkoon aina tästä aihepiiristä. Ja samoin perussuomalaisten hiilostus, heidän liittäminen ulkomaalaisvastaisuuteen ja mahdollisesti Euroopan muiden oikeistopopulististen puolueiden ulkomaalaisvastaisiin siipiin. Tällaista heidät yritettiin liittää toistuvasti näihin. Ja samaan aikaan tämä oli eurovaalien alla myöskin kuuma peruna, josta käytiin keskustelua, maahanmuutosta käytiin keskustelua myös muissa maissa. Sitten tähän loppuun muutamia tällaisia yleisempiä pohdintoja, mistä voidaan ehkä jatkaa keskustelua myöhemmin. Ensinnäkin, mikä on tiedotusvälineiden tehtävä? Onko sen tehtävä toimia keskustelun areenana, tuoda esille monenlaisia mielipiteitä tiettyyn politiikan aihepiiriin liittyen? Onko sen tehtävä lisätä moninaista keskustelua? Vai onko sen tehtävä esimerkiksi poliitikkojen haastaminen heidän näkemyksistään? Sitten on hyvä muistaa, että tässä on käsitelty lähinnä valtajulkisuuden näkökulmia. Ja sen lisäksi vaikkapa verkossa käydään elävää keskustelua liittyen maahanmuuttokysymyksiin erilaisissa yhteisöissä. Sitten tämmöinen pohdinta voidaan esittää myös, että onko puolueelle esimerkiksi vaalitaktisesti hedelmällistä korostaa erilaisia vastakkainasetteluja maahanmuuttokysymyksissä vai konsensusta. Ja entä mitä se tarkoittaa demokratialle, jos esimerkiksi vastakkainasettelut ovat keskiössä? Ja myös mielenkiintoinen kysymys on se, että miksi muut puolueet ovat niin vähän olleet esillä maahanmuuttoon liittyvissä keskusteluissa perussuomalaisiin verrattuna, tarkoitan viime vaaleissa. Onko se ollut heidän oma valintansa vai esimerkiksi tiedotusvälineiden kiinnostus on kohdistunut enimmälti perussuomalaisiin? Ja vielä viimeisenä pohdintana tällainen, että onko maahanmuuttokeskustelu sellaista, joka johtaa vastakkainasettuneen väistämättä, koska puolueiden esittämät perustelujen lähtökohdat ovat erilaisia. Ei päästä niin kuin kunnollisen dialogiin, että kaikki pitävät sitä omasta käsityksestä kiinni ja puhuvat monologinsa, eikä toisen mielipide pääse vaikuttamaan siihen oman mielipiteeseen. Tässä kaikki. Kiitos. Nyt meillä on aika pyytää meidän panelistit tänne myös lavalle. Tulkaa kaikki istumaan. Tehdään niin, että mä esittelen teidät kaikki tässä kerralla siinä järjestyksessä, kun teille on puheenvuorot annettu. Vähän kapeat välit jossakin kohtaa. Tulkaa vaan kaikki tänne saman tien, niin säästetään aikaa siinä. Siinä niin. Istumajärjestyksellä varmaan ei ole kauheasti väliä. Mennään siinä järjestyksessä, kun tähän ohjelmaan on kerrottu. Eli meillä on täällä parikin meppiä. Jussi Halla-aho perussuomalaisista aloittaa tämän paneeliosuuden. Ja hänethän tunnetaan tämmöisenä maahanmuuttopolitiikkaa kritisoivana henkilönä. Hän on tätä työtä jatkanut myös tuolla Euroopan parlamentissa. Ja sitten meillä on toinen meppi, demareitten Liisa Jaakonsaari, joka tuossa sanoi, että häntä voi kutsua tämmöiseksi positiivisesti maahanmuuttoon suhtautuvaksi vaikka kukkahattu tädiksi, joka myös ministerin roolissa on Suomessa tätä maahanmuuttopolitiikkaa ollut muovaamassa. Sitten meillä on Reetta Salminen, toimittaja Yleisradiosta, joka on tehnyt paljon maahanmuuttoaiheisia juttuja. Ja hänen taustastaan voisin kertoa sen verran, että hän on myös
ollut ala-asteella opettajana esimerkiksi Turussa Varissuolla, missä noin 70% oppilaista on maahanmuuttotaustaisia, että hänellä on tästä asiasta tällaistakin kokemusta. Ja sitten meillä on yksi maahanmuuttaja, Abi Musse Mohamad, joka on tullut Suomeen vuonna 2005, tekee täällä tulkin töitä ja kuuluu siihen porukkaan, joka vapaaehtoisena tekee tämmöistä Somali-TV-ohjelmaa, joka tulee Helsingin yliopiston kaapeli-TV:ssä ja näkyy myös netissä, jos haluatte sitä katsoa. Ja sitten meillä on ikään kuin viranomaisedustajana Maria Svanjung, joka on taustaltaan myös toimittaja, ollut niin ikään Ylellä ja toimii nyt vähemmistövaltuutetun tiedottajana. Olet ollut siellä nyt vuodesta 2010. Tervetuloa kaikille ja tehdään niin, että pidetään kiinni siitä 5 minuutista, joka on annettu, niin päästään keskusteluun. Mä katson kelloa, katsokaa tekin toisella silmällä ja tehdään niin, että Jussi Halla-aho, ole hyvä, aloita sinne. Voi puhua tuolta paikaltakin, voi puhua tästä ihan mitä haluaa. Ehkä mieluummin niin puhuisin joo, tästä. Puhu tästä. Joo, hyvää huomenta minunkin puolestani. Kiitoksia järjestäjille kutsusta tähän tilaisuuteen. Kuten tiedätte, Ruotsissa on tällä hetkellä poliittinen kriisi, koska ruotsalainen tapa suhtautua maahanmuuttokriittiseen puolueeseen on ollut eristää se yhteistyöstä ja keskustelusta. No, toinen tapa on pohtia niitä syitä, minkä vuoksi ihmiset, yhä useampi ihminen Euroopassa äänestää ruotsidemokraattien kaltaisia puolueita. Epämiellyttävätkin poliittiset liikkeet ovat oireita jostakin, eivät ongelma itsessään tai ongelman aiheuttaja. Yksi europarlamentin ja etenkin LIBE-valiokunnan kuumimmista puheenaiheista on ollut Välimeren tilanne ja se, mitä EU:n pitäisi asialle tehdä. Viime vuonna paljon huomiota saaneen Lampedusan tragedian jälkeen Italia käynnisti kansallisen Mare Nostrum-nimisen operaation, joka käytännössä tarkoitti, että Italian laivasto päivystää Libyan rannikolla, poimii ihmisiä merestä ja tuo heidät Italiaan. Vaikka operaation tarkoitusperät olivat inhimillisesti katsoen kannatettavat, sen seuraus oli, että merelle lähtiöiden määrä kasvoi vuodessa 400%. Tänä vuonna Välimerellä on hukkunut reilut 3000 ihmistä, mutta samaan aikaan meren yli on tullut yli 160 000. Rikollisorganisaatiot, jotka järjestävät näitä kuljetuksia, panevat yhä enemmän ihmisiä yhä heikkokuntoisimpiin aluksiin, koska veneiden ei enää tarvitse selviytyä omin avuin Italiaan asti. Mare Nostrum on siis tietyssä mielessä ollut tulonsiirtoa veronmaksajilta ihmissalakuljettajille. Muuttoliikettä selitetään usein akuuteilla kriiseillä, kuten Syyrian sisällissodalla. Kyse on kuitenkin suurelta osin kroonisesta paineesta Saharan eteläpuolisesta Afrikasta. Kun Libyan valtio romahti, tälle paineelle avautui reitti Välimeren rannikolle. Italiaan saapuvista ihmisistä vain hyvin pieni osa jättää turvapaikkahakemuksen Italiaan, kuten Dublin-säännöstö edellyttäisi. He jatkavat matkaansa pohjoiseen ja Italian tiedetään eri tavoin kannustavan heitä siihen. Suunnilleen 5 maata EU:ssa ottaa vastaan lähes kaikki EU:hun tulevat turvapaikanhakijat. Väkilukuun suhteutettuna Ruotsi on aivan omaa luokkaansa. Maahan odotetaan seuraavien 4 vuoden aikana 260 000 humanitaarista maahanmuuttajaa. Perheenyhdistämisten tuloksena kokonaismääräksi arvioidaan 650 000 seuraavien 4 vuoden aikana. Viimeisten 9 vuoden aikana Ruotsista on saanut oleskeluluvan 450 000 turvapaikanhakijaa ja näiden perheenjäsentä. Jo tällä hetkellä noin 10% Ruotsin asukkaista on syntynyt EU:n ulkopuolella. Lähes 30% on tavalla tai toisella maahanmuuttajatausta. No, Ruotsissa, kuten Suomessakin, sanotaan usein, että onhan Ruotsistakin muutettu aikanaan maailmalle paremman elämän toivossa. On kuitenkin pidettävä mittasuhteet mielessä. Ruotsiin on 10-15 vuoden aikana muuttamassa yhtä paljon ihmisiä kuin Ruotsista muutti aikanaan Yhdysvaltoihin 100 vuoden aikana. Lisäksi täytyy ottaa huomioon, että tuolloin maailmalle muuttaneille ruotsalaisille ei tarjottu esimerkiksi asuntoja, kouluja tai terveyspalveluja.
Vaihtoehtoina oli pärjätä omillaan tai lähteä pois. Tänä päivänä yhteiskuntaan kohdistuva kuormitus on aivan toisenlainen. Ruotsissa, kuten Suomessakin, sanotaan usein, että onhan meillä varaa tähän. Ensin pitäisi kuitenkin määritellä, mitä tarkoittaa se, että on varaa johonkin. Tällä vaalikaudella Ruotsi aikoo varata vastaanottokustannuksiin noin 2 miljardia euroa vuodessa ja kotouttamiskustannuksiin toiset 2 miljardia euroa vuodessa. Näillä laskelmilla, siis Ruotsin valtion omilla laskelmilla, 4 vuoden kulut pelkästään uuden maahanmuuton rahoittamiseen ovat noin 16 miljardia euroa. Rahat aiotaan haalia kasaan muun muassa leikkaamalla muita sosiaalimenoja sekä nostamalla veroja ja energiamaksuja. Myös Britanniassa, kuten tässä mainittiinkin, on käyty maahanmuuttoon liittyvää keskustelua. Taannoin oli julkisuudessa selvitys, jonka mukaan maahanmuuton nettovaikutus Britannialle on positiivinen. Tämä on totta, jos maahanmuuttoa ajatellaan yhtenä kokonaisuutena, mutta maahanmuutto ei ole yksi kokonaisuus. Vähemmälle huomiolle julkisuudessa jäi se, että OECD-maiden ulkopuolelta tullut maahanmuutto on 2000-luvulla aiheuttanut Britannialle vuosittain 10 miljardin euron nettokustannukset. Europarlamentissa ja komissiossa jokseenkin kaikki ovat yhtä mieltä siitä, että meillä on kriisi. Ongelman perimmäisestä luonteesta ja ratkaisukeinoista sen sijaan vallitsee erimielisyys. Monet ovat esimerkiksi sitä mieltä, että laittomaan siirtolaisuuteen voidaan parhaiten puuttua avaamalla uusia laillisia reittejä Eurooppaan. Siirtolaisuuden laillistaminen ei kuitenkaan ratkaise ongelmaa, koska tämänkaltainen maahanmuutto tulee aivan yhtä kalliiksi, olisi laillista tai laitonta. Lisäksi siirtolaispaine ei vähene sillä, että tänne otetaan vastaan ihmisiä. Afrikan väkiluvun arvioidaan kasvavan tällä vuosisadalla nykyisestä 1 miljardista 4 miljardiin. Väestöräjähdys pitää yllä köyhyyttä ja konflikteja, jotka puolestaan panevat ihmisiä entistä enemmän liikkeelle. No miten tämä liittyy Suomeen? Meillähän on maahanmuuttajia niin vähän. Me yksinkertaisesti olemme maahanmuuton suhteen siellä, missä Ruotsi oli 30 vuotta sitten. Ja menossa kovaa vauhtia sinne, missä Ruotsi on nyt. Vaikka määrät ovat vielä pienemmät, maahanmuuttoon liittyvät ongelmat ovat meillä laadullisesti aivan samanlaisia. Viittaan esimerkiksi erittäin matalaan työllisyysasteeseen, gettoutumiseen, koulupudokkuuteen, sukupolvelta toiseen periytyvään syrjäytymiseen ja muuhun sellaiseen. On helppoa toistella, että me voimme välttää Ruotsin ja muiden maiden tekemät virheet, mutta onko olemassa mitään merkkejä siitä, että me olisimme onnistuneet paremmin? Maahanmuuttajia on vielä vähemmän kuin Ruotsissa tai monessa muussa maassa, mutta mikä sitten on se määrä tai prosentuaalinen osuus väestöstä, jolloin meillä on aiheellista sanoa, että meillä on ongelma, vai pitäisikö tätä ongelmaa pyrkiä ehkäisemään jo nyt? Kiitoksia. Toivottavasti pysyin suunnilleen aikataulussa. No niin, huomenta. Mä vaan haluan sanoa Jussi Halla-aholle ihan alussa sen, että yhtyä siihen näkemykseen, että mittasuhteet pitää mielessä, niin pitää. Suomesta on lähtenyt 1,5 miljoonaa ihmistä, meidän väkiluku olisi tällä hetkellä 7 miljoonaa. Minun äitini sukulaiset lähtivät 1900-luvun alussa Kiteeltä Pohjois-Karjalasta Argentiinaan, jossa he joutuivat valitettavasti erittäin köyhään maahan ja siellä vielä köyhään osan, kuivaan köyhään, jossa ei voinut viljellä maata. Ja siellä taitaa vieläkin elää Argentiina jossain kolkassa. Colonese Finlandese, erittäin köyhiä ihmisiä, joukko. Isäni sukulaiset Kempeleestä lähtivät sankoin joukkoin Ruotsiin 60-70-luvulla ja osa pärjäs hyvin, osa on, taitaa olla slussani sissä ja kuolleita. Ja heidät otettiin erittäin hyvin vastaan. Muistan kerran, kun yksi serkkuni sanoi, että häneltä ei koskaan vielä kysytty muualla kuin Ruotsissa, mitä sä haluaisit opiskella. Ja hän sai työaikana opiskella ruotsia siellä ja on pärjännyt hyvin. Eli mittasuhteet pitää mielessä.
Tämän tilaisuuden otsikko on eurooppalainen maahanmuuttopolitiikka. Valitettavasti sitä ei ole. Vaikka Tampereella 99 päätettiin, että Eurooppaan tulee maahanmuuttopolitiikka. Se on yksi vaikeimpia Euroopan unionin alueita. Jäsenvaltiot haluavat pitää kansallisissa käsissä siihen, ketä tulee maahan ja ketä ei. Ja Euroopan unionin ulkopuolelta on erittäin vähän laillisia tapoja päästä Eurooppaan. Viime aikoina on tehty muutama, esimerkiksi tämmöinen sininen blue card-systeemi, jolla korkeasti koulutettu pääsee helpommin muuttamaan. Viime kaudella tehtiin tämä kausityöntekijöitä koskeva direktiivi, jossa yrittää auttaa näitä marjanpoimijoita ja muita. Ja sitten, jossa oli itsekin raportöörinä, oli tämmöinen monikansallisten yritysten johtajien ja asiantuntijoiden nopeampaa siirtymistä auttava, esimerkiksi Kiinasta, Saksaan tai Suomeen tulee joku tietotekniikan asiantuntija ja niin edelleen. Mutta tässä Eurooppa on epäonnistunut maahanmuuttopolitiikassa, piste. Se, missä paremmin ollaan onnistuttu, on turvapaikkapolitiikka. Mutta siinäkin epäonnistuminen on se, että ei ole oikeastaan turvallisia keinoja hakea turvapaikkaa. Ja jopa sellaiset turvapaikkastatuksen saaneet joutuvat käyttämään näitä vaarallisia teitä ja hukkuvat sitten Välimerellä, josta on tullut suuri hauta. Olen jyrkästi eri mieltä Halla-ahon kanssa siitä, että näitä turvallisia reittejä ei saisi parantaa. Hän perustelee sitä, että silloin tulisi vielä enemmän. Mä luulen, että tämä sukupolvi joutuu johonkin Haagin tuomioistuimeen juuri siitä, että on sallittu niin paljon ihmisten hukkuvaa Välimerelle. Eli näitä turvallisia tapoja hakea työtä Euroopasta, muuttaa Eurooppaan, jossa pakolais- ja turvapaikanhakijatausta, niin että pääsee hakemaan esimerkiksi sitä turvapaikkaa. Nämä on surullisia tosiasioita, mutta näitä ei pidä kiertää. Ja kaiken lisäksi Euroopan menestymisen yksi suuri tulevaisuuden kuva täytyy olla, johtuen tästä demografisesta kehityksestä, se, että tänne saadaan ihmisiä. Yhdysvallat ja Kanada on esimerkki siitä maista, jotka on pärjännyt globaalissa kilpailussa ja osittain sen takia, että sinne on koko ajan erityisesti Yhdysvaltoihin tulossa ihmisiä. Tätä Halla-aholaista ajattelua vielä kritisoisin sen takia, että kun te sanotte, että ihmisiä pitää auttaa siellä, missä ongelmia on, niin, mutta te olette aina ensimmäisenä katkaisemassa kehityspolitiikkaa tai kehitysapua. Eli tässä on erittäin suuri ristiriita tässä ajattelussa. Minusta maahanmuutosta ilman muuta ongelminenkin pitää puhua, ja siitä on puhuttu, arvoisa tutkija. Vuonna 1997 tehtiin ensimmäinen maahanmuuttopoliittinen ohjelma, olin sen äiti, kun olin työministeri. Silloin luotiin tämä käsite kotouttaminen ja muistaakseni joku tutkimus osoitti, että tämä kotoutuminen on sittenkin Suomessa onnistunut kohtuullisen hyvin, ei täydellisesti, mutta aika hyvin. Pari vuotta sitten SDP julkaisi oman maahanmuuttopoliittisen ohjelman ja varmaan sekin keskustelu olisi ansainnut mediatutkija huomioon se, että silloinhan SDP:n puheenjohtaja valtiovarainministeri Urpilainen käytti voimakkaan puheenvuoron maassa maan tavalla, jota tässä persulaisessa ilmapiirissä sitten tulkittiin sillä tavalla, että hän olisi ikään kuin maahanmuuttoa vastaan, mutta hän toi esille sen tosiasian, johon yhdyn tietenkin, että Suomessa pitää noudattaa suomalaisia lakeja, eikä minkään kulttuurin perusteella saa hyväksyä esimerkiksi moniavioisuutta. Nyt huomasin, että joku suomalainen on moniavioisuutta harrastamassa. Moniavioisuutta tai perheväkivaltaa tai se, että lapset ei käy koulua ja niin edelleen. Et maassa täytyy jokaisen täällä olevan suomalaisia maahanmuuttajia noudattaa suomalaista lainsäädäntöä, se on ehdottomasti näin. Siis Euroopassa ei ole maahanmuuttopolitiikkaa, se on surullinen asia, sitä pitää ehdottomasti poliittisesti olla vahvempi vaatia sitä. Ja sitten toinen, että Suomessa on sittenkin onnistuttu kohtuullisen hyvin kotouttamispolitiikassa. Kiitos Liisa ja sitten on Reeta Salminen ja Yle Uutisissa olen ollut kotimaan toimittajana siis viimeiset
mä aloitin siellä 2007. Ja olen kiinnostunut näistä maahanmuuttoasioista, niin kuin kävi ilmi. Mä haluaisin sanoa Jussi Halla-aholle tässä ihan ensimmäiseksi puheenvuorosta, että mulle tarahti korvaa tämä, että kun puhuit tästä, että Britanniassa nämä nettokustannukset on 10 miljoonaa euroa tässä näistä maahanmuuttajista, niin mulle tulee ensimmäisenä ajatuksena mieleen se, että 10 miljardia, niin jotenkin se, että lasketaan sitä, että kuinka paljon maahanmuuttajista tulee kustannuksia, koska mun mielestä näin niin kuin toimittajan näkökulmasta ja ihmisen ajatellen, niin kyllähän kaikista ihmistä tulee kustannuksia ja on myös muunlaisia kustannuksia. Jotenkin se on musta epäreilua arata vertaamaan tällä lailla, että te olette kauhea kustannuserä. Että näin. Mutta mä olenkin pelkästään vaan toimittaja. Eli siis olen Yle Uutisissa toimittajana ollut siitä 2007 alkaen ja nyt tällä hetkellä olen A-studiossa tutkivana toimittajana siihen asti, kunnes meidän organisaatio-uudistus sitten muuttuu. Sitten en ihan tarkasti vielä tiedä, mikä tulee olemaan toimenkuva. Nyt siis olen tehnyt paljon näitä juttuja näistä maahanmuuttoasioista ja se on hauskaa katsoa, kun puhutaan, että näistä, että on ollut viimeiset vaalit ja silloin oli paljon maahanmuuttaja-asioita. Mä myönnän, että se varmaan osittain johtuu myös minusta, että niitä on paljon ollut niitä juttuja, koska meillä ei ole mitään Ylellä sellaista maahanmuuttopolitiikkaa tai mitään niin kuin näkemystä siitä, että miten näitä asioita tulisi niin kuin käsitellä, vaan ne on vapaan osa yhteiskuntaa ja niin kuin kaikki jutut niin muodostuu yleensä siitä, että jos toimittaja on kiinnostunut joistakin asioista ja sitten mä en oikein muista, miten se lähti käyntiin, mutta että mä olin silloin just joskus 2008-2009, niin silloin aloin tehdä näitä juttuja aika paljon näistä asioista. Ja mä huomasin, että niin kuin tässä kävi ilmi, että mä oon ollut siellä Varissuolla opettajana tehnyt sijaituksia opiskeluaikoina, niin sitten ehkä sieltä jäi sitten kytemään niin kuin moni asia. Ja lisäksi taustasta niin mä oon ollut vaihto-oppilana aikoinaan Yhdysvalloissa, jossa oli paljon eri kansallisuuksia siellä koulussa, niin ehkä sieltäkin sit jäi moni asia niin kun mietityttämään. Ja lisäksi sitten olen ollut Yhdysvalloissa viime aikoina myös paljon, niin sitten siellä nämä keskustelut, mitä käydään siellä, niin kun, että miten maahanmuuttajiin, että miten siellä niin kun suhtaudutaan, niin sitten pystyy peilaamaan niin kun omia ajatuksia. Ja sitten kun tulee aina tänne Suomeen, ja sitten kun rupesi puhumaan että jostain aiheesta ja sitten mä huomasin, että ihmiset oli vähän meidän toimituksessa, että no tee juttu tosta ja epä oot tullut ajatelleeksikaan, niin sitten mä rupesin vaan tekemään niitä juttuja ja niitä tulikin sitten aika paljon jossain vaiheessa. Tiedän myös, että niitä on siellä foorumillakin myös lainattuneet minunkin juttujani. Ja mutta se mä haluaisin sanoa, että meilläkään, niin kuin Jaakonsaari sanoi, että ei ole mitään Euroopan unionilla minkäänlaista maahanmuuttopolitiikkaa, niin se ehkä se on harmi. Ja mä en tiedä, miten se pystyttäisiin saamaan aikaiseksi, ja se on mielenkiintoinen kysymys. Sitä pitäisi varmaan penkasta. Sitten Suomessa, mutta niin kuin sanoin, niin meilläkään töissä ei ole minkäänlaista politiikkaa, eikä meillä ole mitään linjaa. Ja se on monesti ihmisillä vaikea ajatella. Ihmiset jotenkin yleisö näkee jollain lailla, että nyt tässä ajetaan jotain tiettyä asiaa, mutta se ei ole kyllä koskaan ollut mikään tarkoitus, eikä koskaan ole mikään tarkoitus, vaan pyritään kuulemaan erilaisia ihmisiä, ihmisten mielipiteitä eri puolilta. Ja todellakin, että kyllä se riippuu, ja se, että kuka tekee näitä juttuja, niin se riippuu enemmän sitten niin kuin ihmisen ja toimittajien kiinnostuksesta. Että niin kuin sanoin, niin minulla sellaista kiinnostusta on ollut, ja minusta tämä on hirveän mielenkiintoista aihepiiriä mutta siis totta kai ja me seurataan sitten toimittajana mitä yhteiskunnassa tapahtuu ja meihin otetaan myös yhteyttä. Nyt mä olin Lieksassa tekemässä Pohjois-Karjalassa tällaista juttua, siellä oli somalikuljettajia palkattu ja siellä on ollut aika suuri kohu tästä asiasta. Sitten meillä oli taksinkuljettaja A-studiossa, en tiedä oletteko nähneet juttua, mutta oli taksinkuljettaja ja nyt sitten viime maanantaina oli vielä nämä äidit. Ja kauhean tärkeä aihe ja kertoo monista asioista tästä meidän yhteiskunnassa, eikä varmaankaan
jää vielä ihan tähän, että siinä on vielä paljon asioita, mitkä kiinnostaa ainakin minua henkilökohtaisesti, ja toivottavasti saan niitä tehtyä sitten nimenomaan tähän keissiin liittyen. En halua nyt paljastaa mitä rupean tekemään, mutta sitten tämmöinen, että meillä on sellaista tietenkin, että me pyritään siihen, että haastateltaisiin aina niin kuin maahanmuuttajataustaisen ihmisiä. Mun henkilökohtainen näkemys on se, että minusta olisi ihanaa, että ehkä huono sana ihanaa, mutta minusta olisi hienoa, että nämä maahanmuuttajat olisi niin kuin osa yhteiskuntaa ja me toimittajat enemmän tasa-arvoisesti muistettaisiin haastatella kaikkia ihmisiä, että sitä ei niin kuin osoitettaisi millään lailla sen suuremmin, että nyt tässä on kyse jotenkin maahanmuuttajasta, tai, vaan että osana niin kuin asiantuntijoina, ja se on minusta se tavoite, mihin meidän tulisi kaikkien päästä, että jokainen ihminen saa olla se, kuka on, ja häntä haastatellaan juuri sinä omana ihmisenä, ja niin kuin, eikä tuoda mitenkään esille sitä maahanmuuttajataustaa, ellei se ole sitten jotenkin just sillä hetkellä siihen juttuun liity jotenkin. Totta kai, koska me tehdään myös rasismista juttua, niin silloin se on eri asia. Mutta noin niin kuin yleisesti ottaen mä toivon, että ja tiedän, että mä itse voin myöntää sen, että mä pyrin aina löytämään jotain sellaisia haastateltavia, jolla olisi maahanmuuttajatausta, mutta sitten kun on uutisissa erityisesti, niin siihen ei ole aikaa, vaan sitten sit tehdään se, mikä saadaan, ja sitten se pitäisi juttu tehdä valmiiksi. Kiitos. Jatketaan. Ei kai. Hyvää huomenta. Kuten sanottiin, tai minut kutsuttiin maahanmuuttajaksi, mutta mä oon täysin eri mieltä. Mä oon maassa asuva vähintään. Mä en ole maahanmuuttaja, koska maahanmuutto ei ole minusta pysyvää. Se on ohi menevää. Olen ollut maahanmuuttaja 2005. Sitten sen jälkeen maassa asuva. Ja ylpeästi olen Suomen kansalainen. Eli kiitos teille järjestäjille ja osallistujille. Eli mä en halua enää puhua, niin mä olen varmaan yrittänyt puhua politiikasta muissa paikoissa, mutta mä nyt haluan vaan pelkästään toimittajana ja puhua, miten media kohtelee maassa asuville ihmisille täällä Suomessa. Euroopasta en kovin paljon osaa sanoa, koska mä oon vaan kerrankin Ruotsissa käynyt. Se oli kaikki. Eli noin 9 vuotta asuin yhtä. Kuuluuko nyt? Eli noin 9 vuotta, vähän yli 9 vuotta asuin Suomessa ja kerran vaan kävin Ruotsissa yhtäjaksoisessa asuin ja viihdyn täälläkin. Mediasta halusin vain sanoa pari sanaa. Minusta maahanmuutto keskustelu mediassa ei aina perustu faktat ja ennakkoluulot ovat aika yleisiä. Ja kuten sanottiin, keskusteluihin mediassa osallistuu aika paljon erilaisia ihmisiä, asiantuntijoita, poliitikoita ja muita ihmisiä, joilla on oma näkemystä maahanmuuttajista, mutta ei välttämättä puhu maahanmuuttajien puolesta negatiivisesti tai positiivisesti, koska minusta ei ole olemassakaan niin yhteistä tahoa, joka ajaa maahanmuuttoasioita julkisesti tai poliittisesti. Eli kun tässä asutaan, ollaan maahanmuuttajia jollain tavalla. Kaikki ovat olleet maahanmuuttajia. Mutta kun tässä asutaan maassa, emme ole enää maahanmuuttajia. Mehän ollaan maassa asuvia. Ja olisi hyvä ja reilu, että media myöskin niin yrittäisi tehdä jonkinlainen asenne muutos tähän maahanmuuttoasioiden keskusteluun. Se olisi hyvä, jos kun puhutaan maahanmuuttajista, että olisi mukana vähintään 1 tai 2 maahanmuuttajia. Ja toinen asiahan on se, että kun media puhuu varsinkin maahanmuuttajista, niin ne ovat aina, lähes aina minusta negatiivisia. Ja varsinkin kun vaalit on lähestyllä tai
käynnissä silloin maahanmuuttajat ovat esillä. Ja mediahan on osa tästä. No, voidaankin median miehenä tai toimittajana kyllä yritän minun puolesta tehdä asialle jotain, että maahanmuutto keskustelu olisi eli suhteellisen myyttä sanotaan, eli olisi rakentavampaa, kuten ainahan puhutaan mediassa. Sanottiin nyt, että siellä Lieksassa tätä tapahtui, se oli aika huono. Ja maahanmuuttajataustainen henkilö lähti töihin ja sää työpaikaa, sitten sanotaan, että hän on vienyt meidän suomalaisten kanta suomalaisten työpaikan. Ja jos hän ei mene töihin, sitten on toisaalta. Toisella puolella hän on myöskin jotain sanottavaa. Toimeentulotuesta silloin puhutaan. Eikä mihin sitten meidän pitäisi mennä, varsinkin kysyn Jussi Halla-aholta. Miten meidän pitäisi maassa asuvina tai maahanmuuttajina, mitä sanotaankin, niin miten meidän pitäisi nyt tehdä tällä hetkellä? Kannattaako mennä töihin tai mennä sossuun, sosiaalitoimistoon saavaan rahaa? Kiitos. Kiitos. Mä yritän kanssa keskittyä mediaan enkä niinkään politiikkaan. Ja vaikka mun puheenvuoro on suhteellisen mediakriittinen, niin täytyy heti aluksi sanoa, että mediaa on monenlaista ja toimittajia on monenlaisia ja Suomessa tehdään jo nyt paljon juttuja, jotka perustuu faktaan ja jossa monet näkökulmat tulee esiin, mutta on tietysti kyllä aina kritiikin paikka ja se ehkä tulee tässä nyt. Minä toivon tietysti, että jutut ja keskustelu olisi faktaan eikä ennakkoluuloihin perustuvaa, mutta mä haluaisin kiinnittää huomion myös siihen, miten nämä faktat esitetään ja minkälaisia tarinoita kerrotaan ja minkälaisia näkökulmia valitaan ja varsinkin minkälaisia sanoja ja termejä käytetään. Jos yksi poliitikko on jutun ainoa tietolähde, niin hänen retoriikkansa ja sanankäytönsä esitetään faktana. Yhdessä iltapäivälehden artikkelissa yksi EU:n taakanjakomalli esitettiin vaarallisena Suomelle, ilman että tätä vaarallista tulkintaa kyseenalaistettiin millään tavalla. Ei jatkokysymystä, ei mitään. Vaarallinen, millä tavalla? Kun mediassa käsitellään tätä EU-lainsäädäntöä esimerkiksi, niin toivoisi, että toimittaja itse tutustuisi myös lakitekstiin. No, tässä tapauksessa ei ollut edes mahdollista tutustua lakitekstiin, koska sellaista ei ollut olemassa. Tämä taakanjakomalliesitys, josta keskusteltiin, niin oli yhden maan ajatus siitä, miten asian voisi ratkaista. Tähän sanankäyttö- ja terminologia-asiaan palataan kerta toisensa jälkeen, ja siihen on palattu varmaan niin pitkään kuin maahanmuutosta on keskusteltu mediassa. Mutta tämä vaikuttaa olevan varsin vaikea asia medialle ja myös muille toimijoille. Suomessa puhutaan hyvin monessa mediassa edelleen esimerkiksi laittomista maahanmuuttajista, vaikka kansainväliset mediat, kuten esimerkiksi uutistoimisto Reuters, on jo vuosia sitten todennut, että tällaista termiä ei tulisi käyttää. Ihminen ei ole koskaan laiton, vaikka hän tekisikin ehkä jotain laitonta. Ja sitten tämä sekoittaminen, josta Matti Välimäki puhui, sekoitetaan iloisesti pakolaisia, turvapaikanhakijoita, työn perässä muuttavia ja perhesiteen perusteella oleskeluluvan saaneita, kaikkia siirtolaisia keskenään. Ja tämä huolimattomuus on tietysti etu heille, joiden intressissä on, että kaikki maahanmuuttajat nähdään suurena yhtenäisenä ja vaarallisena massana. Myös laiton maahanmuutto, laiton maahantulo ja laittomasti maassa oleskeleva on termejä, joita käytetään huolimattomasti. Laiton maahanmuuttotermiä varsinkin käytettiin esimerkiksi myös tämän tilaisuuden järjestäjä on käyttänyt tätä Euroopan muuttoliikeverkoston uutiskirjeessään tällä viikolla. Ja niillä nyt tarkoitetaan ehkä vähän eri asiaa kuin mistä oikeasti puhutaan. Esimerkki, kun poliisi laatii tilastonsa siitä, miten monta laittomasti maassa oleskelevaa he ovat tavoittaneet, Suomen poliisi siis, niin poliisi laskee mukaan poliisin luokse tulleet turvapaikanhakijat. Ja jos joku salissa nyt ihmettelee, että no entä sitten, niin muistutukseksi ihminen, joka hakee turvapaikkaa, on ihan laillisesti maassa, ei laittomasti. Ja
Sitten jos katsotaan tilastoja, niin keskusrikospoliisin mukaan vuonna 2012 poliisi tavoitti laittomasti maassa oleskelevia 3600. Ja Suomessa tuli turvapaikanhakijoita 3100. Eli kuinka moni näistä 3600 ihmisestä oliskelevat oikeasti laittomasti maassa? Ja tietysti media käyttää näitä tilastoja, miksei käyttäisi? Sitten kun puhutaan turvapaikanhakijoista ja EU-maahanmuuttopolitiikasta, niin ei saada unohtaa perusoikeusnäkökulmaa. Minä kaipaan faktan lisäksi enemmän analyysiä syistä ja seurauksista, esimerkiksi juttuja siitä, miksi laittomiin tekoihin joudutaan turvautumaan, jotta perusoikeus turvapaikan hakemiseen voidaan toteuttaa, tai mitä esimerkiksi tänään jo mainittu Dublin-asetuksen soveltaminen käytännössä tarkoittaa haavoittuvassa asemassa olevalle ihmiselle, joita Suomi lähettää takaisin toiseen EU-maahan. Mä puhuin tässä heti alussa median vastuusta tarkistaa lähteensä ja pohtia kriittisesti sananvalintaansa ja kyseenalaistamaan poliitikkojen tulkintoja, mutta mä haluan myös korostaa, että poliitikoilla on iso vastuu tässä keskustelussa. On vastuutonta heittää väittämiä, jotka ovat kaukana faktasta. Totta kai media toistaa nämä väittämät, koska nehän ovat herkullisia. Kiitos. Kiitos paljon kaikille panelisteille. Täytyy sanoa, että näin toimittajana tunsin piston sydämessäni monessa kohtaa, että vaikka kuin yrittää parhaansa, niin välillä aika ei riitä, ei vaan niin kuin siinä annetussa ajassa saa kaikkia haastateltavia kiinni, ketä haluaisi. Ja toinen puoli totuutta on se, että kun esimerkiksi tekee lyhyitä uutisjuttuja, jonka maksimikesto on 1.50-1.45, niin kokeiltaa kotona, montako sanaa siihen ehtii sanoa. Ja se ei ole hirveän monta, että jotta siinä saisi niin kuin monipuolisen näkökulman kasaan, niin se on vaikeaa. Kun tekee vähän pidempiä juttuja, niin se on tietenkin helpompaa. Enää niin kuin montaa eri teemaa tietenkin pitäisi pyörittää. Ja yhteen juttuun mahtuu yksi asia, näin mulla on opetettu. Joo, kyllä näin just. Mä ajattelin, että yksi ajatus tai ehkä kaksi ajatusta. Mullakin lähtökohtana, kun tekee uutisjuttua, niin se on oikeastaan se yksi ajatus, mikä siihen niin voi sitten selittää ja yrittää. Ja pidempään juttuun. Tässä tuli esille, anteeksi, mä tässä vaan sieppasin tämän mikrofonin, mutta että media tausta selväksi, niin se on just näin, että nyt kun mä teen esimerkiksi näitä ajankohtaisjuttuja, niin huomattavasti paljon enemmän käytetään aikaa siihen, että tsekataan ihmisten taustoja ja mietitään, mitkä on kytkökset. Ja mä oon ollut vähän ihmeissään, että kuin näinkö paljon täällä käytetään aikaa tähän, kun vertaa sitten siihen, mitä uutisissa tehdään. Että sitä ei niin kuin siinä tahdissa, mitä me tehdään niitä uutisissa asioita ja juttuja, niin sitä ei aina ehdi. Joskus tietenkin, jos niin kuin tietää etukäteen, niin sitten tietenkin kollega saattaa tulla sanomaan, että toi on se ja se ja se. Että sellaisessa tapauksessa se otetaan huomioon, mutta aina ei ehdi. Liisa pyysi puheenvuoroa ja sen jälkeen annetaan yleisölle mahdollisuus kysyä. Joo, ihan tähän media-osioon. Ymmärrän, että kun lähteenä käytettiin tämä valtamedia- ja iltapäivälehtiä, niin kuva on tuommoinen yksipuolinen, mutta sitten on tosi hienoja esimerkkejä siitä. Ei se ollut kodin kuvalehti, minä sen takia sen tilasinkin. Siinä on vuosikymmenen aikana ollut hienoja juttuja perheistä, jotka on muuttaneet Suomeen. Jopa sellaisia, että itsekin on oppinut tosi paljon, että miten he kokevat arkensa ja muuta. Että on paljon, Suomen Kuvalehdessä on ollut, mutta varmasti just tämä sähköisen viestinnän hektisyys estää näihin yksityiskohtiin paneutumasta. Mutta sitten on hieno asia, kun on joitakin semmoisia ilmassa olevia väärinkäsityksiä systemaattisesti myös oikaistaisiin. Joka yksi väärinkäsitys on se, että maahanmuuttajat ovat ikään kuin taloudellinen rasite Suomelle. Se vaan ei pidä paikkansa, koska yleensähän, jos vastoin kaikkia kristillistä etiikkaa ja Immanuel Kantin ajattelua, niin laskettaisiin ihmisille arvoa, niin vanhukset ja lapsethan maksavat yhteiskunnalle eniten. Mutta maahanmuuttajien huomattava enemmistö on työikäisiä. Eli se on niin kuin nettoa Suomelle. Toinen on tämä maahanmuuttajien tekemät rikokset. Mä en usko millään, että on mihinkään etnisyyteen tai rotuun tai uskontoon perustuvaa rikollisuusgeeniä, vaan se liittyy tähän sosiaaliseen asemaan. Tällaisia tiettyjä väärinkäsityksiä on. Ja sitten on tietenkin tämä, että
että jos on erilainen uskonto, niin pelko siitä, että tämä uskonto tuo mukana on sellaisia asioita, jotka ei sovi meidän sekulaariin mallistuneeseen yhteiskuntaan, niin nämä kaikki pitää käydä huolellisesti läpi ja välttää sellaista aivan älytöntä keskustelua, kun oli tämä suvivirsikeskustelu, joka lisäsi. Mä en ole kuullut yhdenkään maahanmuuttaja sanoa, että ne jotenkin häiriintyi suvivirrasta, mutta hieroavia keskustelua Suomesta. Se oli ihan tämmöinen itse aiheutettu päänsärky. Niin tällaiset, jotka lisää sitten ihmisten ahdistusta ja kun ymmärrän niin älyttömän hyvin sen, että ihminen, joka on joutunut työttömäksi, terveyspalvelut ei Suomessa toimi, on taloudellisia vaikeuksia, niin hän etsii siihen niin kuin syytä ja hyvin herkästi sanotaan, että se on syy sitten tämä maahanmuutto ja se ei vaan pidä paikkaansa. Suomessa ei edes yhtään työpaikkaa enemmän, Suomen kilpailukyky ei edes yhtään parempi, jos vaikka meillä olisi yhtään ihmistä tullut, se olisi juuri päinvastoin. Ja tällaisten selvien ilmassa olevien väärinkäsitysten oikaiseminen, samalla kun puhutaan kriittisesti ja käsitellään ongelmia, niin se toisi sellaisen tasapainoisemman kuvan, mitä tällä hetkellä on. Hyvä, kiitos. Meillä on semmoinen 3 varttia aikaa ja pyydän, että kun saatte puheenvuoron, niin esitelkää itsenne ja olkaa mahdollisimman. Täällä oli ensimmäinen heti. Kiitoksia. Heikki Tamminen, kaupungin valtuutettu ja europarlamentaarikon ja kansanedustajan avustaja. Olisin kysynyt teiltä europarlamentaarikko Jaakonsaari, että kun te puhuitte, että Euroopassa ei ole maahanmuuttopolitiikkaa, niin ilmeisesti haluatte sellaisen, ja nythän puhutaan tästä takajakomekanismista, puhuttu pari vuotta, niin kannatetteko sitä, ja särähtääkö teillä korvaan, kun minulla särähtää, että hekin, jotka sitä kannattavat, puhuvat taakanjaosta, niin kyseessähän silloin on taakka. Joo, se on totta, että Euroopan, niin kuin sanoin tuossa alussa, niin on päätetty Tampereella 99, että luodaan yhteinen maahanmuuttopolitiikka, mutta se ei vaan ole onnistunut. Eli EU:n ulkopuolelta tänne tulevien oikeus tulla on vahvasti aina kansallisissa käsissä ja yritetään luoda yhteistä maahanmuuttopolitiikkaa. Ja Euroopan parlamentti, liberaaliokunta, jossa Jussi on, ovat vaatineet voimakkaasti tämmöisen yhteisen maahanmuuton luomista. Ja uskon, että se jossain vaiheessa onnistuu. Tällä hetkellä se on ollut vaikea. Kannatan tätä jakoa, mutta se on ihan oikein, kun sanoit, niin taakanjako on virhe sanana tai tuo väärän mielikuvan. Mutta se, että kyllä esimerkiksi pakolaispolitiikassa ja turvapaikanhakijoissa pitää olla vastuuta. Ei voi ajatella esimerkiksi, että Lampedusan kunta, joka on niin kuin Sievi tai Järvenpää, niin yhtäkkiä ottaa 10 000 ihmisiä yrittää pelastaa hukkumasta. Että kyllä siinä tarvitaan ilman muuta taakanjakoa. Ja sitten miten se tapahtuu? No en ole koskaan Umberto Bossin kanssa istunut samassa ryhmässä, ettei ne väärä käsite tuollaisia asiattomia heittoja. Tässä askarallaan ehkä vähän liikaa semantiikan kanssa. Puhutaan, ei saa puhua maahanmuuttajista, pitää puhua maassa asujista ja sen jälkeen puhuja itse puheenvuorossaan puhuu jatkuvasti maahanmuuttajista. Tai että ei saisi puhua laittomista maahanmuuttajista. No nykyään on muotia puhua epäsäännöllisistä maahanmuuttajista, irregular migrants, mikä on tietenkin tavallaan perusteltua, koska Euroopasta on oikeus hakea turvapaikkaa ja jos henkilö tekee sen saapuessaan EU:n alueelle, vaikka hän tulisi jollain portilolla Välimeren yli, niin hän ei tietenkään ole varsinaisesti laiton maahanmuuttaja. Sen sijaan, jos henkilö tavataan ilman maahantulo-oikeutta ja maassa olo-oikeutta EU-alueella, niin hän on laiton maahanmuuttaja. Minun mielestäni tällaiset tunteisiin vetoavat iskulauseet, kuten kukaan ihminen ei ole laiton, ei oikein vie tätä asiaa eteenpäin. Henkilön teko, siis maassa olo on laiton, hän on laiton maahanmuuttaja, ei hän ihmisenä ole laiton. Tai se, että pitääkö puhua taakasta vai jostain muusta.
toimittaja tässä vieressä sanoi omassa puheenvuorossaan, että on epäreilua verrata siihen, että joku ihminen on kustannuserä. No, tässä näkyy mediassa tietynlaista kaksoisajattelua tämän periaatteen suhteen. Jos voidaan osoittaa, että maahanmuuttajista on nettohyötyä yhteiskunnalle, niin silloin on asiallista ja suotavaa ja jopa välttämätöntä puhua rahallisesta puolesta. Jos taas osoitetaan, että heistä on nettovahinkoa yhteiskunnalle taloudellisessa mielessä, niin sitten yhtäkkiä ei saakaan laskea hintaa millekään. Täytyy ymmärtää, että kun meillä on tällainen täyden palvelun hyvinvointivaltio, joka rahoitetaan ihmisten työtä verottamalla, niin silloin asioille on pakko laskea hinta. Jos maahanmuuton nettovaikutus on negatiivinen, niin vaikka ihmiset olisivat työikäisiä, kuten kollega Jaakonsaari tuossa sanoi, niin tämä ei riitä huoltosuhteen ylläpitämiseksi tai parantamiseksi, vaan ihmisten pitäisi myös työllistyä. Jos he eivät työllisty, he heikentävät huoltosuhdetta, vaikka he olisivat työikäisiä. Ja sitten kysymys kuuluu, että jos meidän huoltosuhde maahanmuuton vuoksi laskee, niin millä ne palvelut, joita esimerkiksi maahanmuuttajaväestö tai kantaväestö tarvitsee, millä ne tulevaisuudessa rahoitetaan? Tämän ongelman kanssa tällä hetkellä painitaan Suomessa kuntatasolla. Helsingissä tilanne on se, että Helsingistä pois muuttava ihminen tienaa 5000 euroa enemmän kuin Helsinkiin sisään muuttava ihminen. Meillä väestö kasvaa nopeasti, väestön tarvitsemat palvelut kasvavat nopeasti, toimeentulomenot kasvavat nopeasti, mutta verokertymä pysyy ennallaan. Ja tätä ihmetellään aina 4 vuoden välein Helsingin kaupunginvaltuuston järjestämissä seminaareissa, että on se kummallista, että vaikka ollaan nettovoittaja maahanmuuton ja muuttoliikkeen suhteen, niin taloudellisesti menee koko ajan huonommin. Ei näitä asioita voi jättää huomiota vetoamalla tai esittämällä tuollaisia jälleen tunteisiin vetoavia kliseitä, kuten ihmisellä ja ihmisarvolla ei ole hintaa tai jotain vastaavaa. Palveluilla on hinta ja ne on jollain rahoitettava. Jussi Halla-aho puhuu askartelusta ja semantiikasta, ja että se ei olisi tärkeää. Mä oon tässä täysin eri mieltä, ja tämä vastuunjako, taakanjako on hyvä esimerkki siitä. Sanoilla on tietenkin väliä, koska he nimenomaan antaa mielikuvan siitä, minkälainen joku asia on, ja onko se hyvä vai huono asia. Ja nämä sananvalinnat johtaa myös ihmisissä tiettyyn tunteeseen. Kokeeko ihminen itse olevansa laiton, jos hänelle kerrotaan, että sinä olet laiton? Niin saa kyllä vetoa tunteisiin, koska tunteet aiheuttaa myös syrjäytymistä pahimmassa tapauksessa. Eli sananvalinnat on todella tärkeitä ja poliitikot kyllä tietävät, miten tärkeitä ne on. Ja en usko, että on olemassa sellaisia poliitikkoja, jotka ei koskaan pohtisi sananvalintojaan ja miettisi, että millä tavalla jonkun asian ilmaisee. Sitten mä haluaisin lyhyesti palata tähän alustuspuheenvuorossa. Mietittiin sitä, että johtaako keskustelu aina vastakkainasetteluihin, koska perustajien lähtökohdat ovat erilaisia, niin minä vastaisin siihen, että kyllä, mutta ehkä median tehtävä olisi just siinä pohtia enemmän näitä lähtökohtia, että puhuuko ihmiset maahanmuutosta esimerkiksi yleisesti tai turvapaikanhakijoista ihmisarvon asiana siitä lähtökohdasta, että kaikki ihmiset ovat samanarvoisia, vai puhutaanko taloudellisista lähtökohdista, vai mikä on se niin kuin alku, mistä lähdetään keskustelemaan asiasta. Sehän on myös mielenkiintoista. Se on ihan hyvä, että eri mielipiteet tulee esille, mutta just se tausta on hyvä ottaa esille näissä keskusteluissa. Ongelmahan on myös siinä, just että suomalaiset ei anna sitä työtä näille maassa asuville maahanmuuttajille, tai ketä itse heitä sitten kutsutaankaan, mutta joka tapauksessa on vaikea saada työtä. Sehän on niin kuin, että kyllä suomalaiset varmasti, mulla on hirveän vaikea puhua tässä, koska mä oon toimittaja, että mä en haluaisi niin kuin mun omia mielipiteitä tuoda silleen lailla niin kuin esille, mutta nyt mä kun olen tässä, niin kai tuo, mutta sanon, että mun mielipide on se, että kyllä suomalaisetkin voisi niin kuin avautua vähän ja ottaa niin kuin suvaitsevaisemmin ihmisiä töihin taustasta riippumatta, vain sillä tavalla mun mielestä niin kuin tämä yhteiskunta avautuu ja me pystytään jollakin tavalla olemaan niin kuin tasavertaisia ihmisiä. Eli lähinnä maahanmuuttajista ja maassa asuvista haluaisin sanoa pari sanaa, niin Jussi Halla-aholle, niin tämä maassa asuva on oma keksimä. Se sopii mulle hyvin, mutta kyllähän katsotaan sitten
kelpääkö se sitten kaikille. Kaikille maahanmuuttajia ja maahanmuutto on aika vahvasti esillä oleva käsite. Mutta maassa asua on aika uusi, katsotaan saamaan siihen kannustusta ja lisää joukkoja, jotka pystyvät sitten ajamaan eteenpäin. Ja se on vaan pelkästään mulle, sopii hyvin, mutta mä en halua sanoa, että sen väärin sanoin maahanmuuttaja. Maahanmuuttaja sanan väärin. Lähinnä se ei sovi mulle hyvin. Siksi mä käytin tämän maassa asua. Mutta jos puhun niin muista ihmisistä, jotka tässä maassa asuu, niin, jotka muuttivat muualta, niin pakkohan sanoa maahanmuuttaja. Koska se on aika yleisesti ja yleisesti käytetty käsitte. Mutta maassa asuva, kuten sanoin, niin se sopii mulle hyvin. Kiitos. Kiitos. Hyvä. Tehdään niin, että otetaan nyt muutamia kysymyksiä. Teillä oli siinä mikrofoni ja otetaan muutama kysymys peräkkäin, niin sitten saadaan vastauksia tähän tiivistettyä. Joo, kiitoksia. Kuuluuko tähän? Kuuluu hyvin. Joo, mä oon Mika Raatikainen, kansanedustaja ja Helsingin kaupunginvaltuutettu ja katson olevani jonkinlainen kokemusasiantuntijakin. Olen yli 10 vuotta ollut maahanmuuttajana 7 eri maassa ja hyvin on mennyt, mutta olenkin ollut siellä maassa samalla tavalla, kuten Liisa Jaakonsaari totesi. Minulla olisi yksi kommentti ja sen jälkeen yksi kysymys. Kommentti on tällainen, että asun Kontulassa, vaimoni on maahanmuuttaja ja hän on tuonut moneen kertaan julki sen, että kannattaa myöskin muistaa, että maahanmuuttajassa on aika monennäköistä porukkaa. Että siellä on yhdenlaista väkeä sieltä ja toisennäköistä täältä. Täällä yleensä niputetaan kaikki maahanmuuttajat yhdeksi massaksi. Sekään ei pidä paikkaansa. Että se kannattaisi välttämättä tehdä näin. Että on aika monennäköistä tulija. Ja Liisa Jaakonsaari, ihan tämmöinen kysymys. Te puhutte näistä taloudellisista asioista, että perussuomalaiset esimerkiksi ei olisi valmiita antaa rahaa kehitysapuun. Kysymys on siitä, että jos maahanmuuton kuluja leikataan, niin sieltähän jää rahaa kehitysapuun. Ja ootteko te sitä mieltä, että jos 10 miljoonaa esimerkiksi saadaan tuotettua hyvää 100 000 paikan päällä, niin on parempi tuoda 1000 tänne, että kumpi on humanitaarisempaa. Kiitoksia. Kiitos, että siellä oli mikrofoni siellä. No, Heikki Kerkkänen Väestöliitosta. Ja haluaisin vaan niin ongelmat ja ratkaisut, niin niihin tarkemmin niin kuin tehdä määrittelyä. Et silloin jos puhutaan vaikkapa koulupudokkuudesta tai työllisyyteen liittyvistä kysymyksistä, niin silloin ratkaisujen täytyy olla sellaisia, joissa katsotaan sitä, että miten koulujärjestelmä tai työmarkkinat toimii ja minkälaiset käytännön toimet vahvistaa siellä ihmisten osallisuutta. Väestöliitossa esimerkiksi Momentto-niminen naisten työelämä-mentorointihanke onnistui vahvistamaan naisten korkeasti koulutettujen naisten asemaa työmarkkinoilla. Ja myös koulupudokkuuteen on kehitetty paljon erilaisia käytäntöjä, kuten tämä Manuva-malli täällä pääkaupunkiseudulla. Jos me puhutaan näistä ongelmista pelkästään maahantulon kontrollin välineiden avulla, niin me ei välttämättä hirveästi päästä puusta pitkään. Jos meillä on palvelujärjestelmässä aukkoja ja me puhutaan siitä pelkästään vaan niin kuin terminologian kikkailulla tai sitten sillä, että kuka voi tulla millä perustein, niin silloin meillä on hahmottamisongelma siitä, että missä on ongelmat ja missä on ratkaisut. Kiitos. Riikka Purra Turun yliopistosta. Mielestäni tässä edessä olevaa kokoonpanoa niin leimaa jälleen samanlainen piirre kuin yleensä ainakin tällaisia kokoonpanoja, eli osa ihmisistä, tässä tapauksessa Välimäki ja Halla-aho puhuu ilmiöstä, kun taas muut paikalla olijat puhuu lähinnä ihmisistä ja yksilöistä. Ja tämä on hyvin ylittämätön ongelma, eli he eivät koskaan tule löytämään yhteistä säveltä. Ja sama liittyy tähän seminaariotsikossa olevaan fakta-asiaan. Eli täällä tutkija pyrki puhumaan mahdollisimman neutraalisti näistä asioista. Ja sitä tekee myös EMN luodessaan näitä tilastoraportteja, joissa käytetään sanaa laiton, mitä itse myös tutkijana käytän, vaikka tiedän sen epämoraalisuuden. Se, että halutaan keksiä tai luoda normatiivisempi, parempi sana jollekin käsitteelle, niin se varsinaisesti ei sitä faktapohjaa siellä alla muuta. Jos maahanmuuttaja aletaan kutsua maassa asujaksi, se ei siltikään muuta sitä tosiasiaa, että meillä on tällainen ilmiö olemassa, joka hyvin monilla eri tieteenaloilla ja
politiikassa tarvitsee erilaisia keinoja ja lähestymistapoja kuin ihminen, joka on asunut Suomessa aina. Tämä ei tarvitse olla mikään normatiivinen kannanotto. Se voi olla täysin neutraali kannanotto myös. Ja sama koskee laitonta maahanmuuttoa, joka on validi termi siitä huolimatta, että kukaan ihminen ei ole laiton. Joo, kiitoksia Suvi Karhu. Olisin Jaakonsaarelta kysynyt sitä, kun mainitsitte, että on väärin puhua siitä, että maahanmuuttajien uskonnolliset taustat niin voisi olla epäsopivia Suomessa. Niin tässähän oli joku aika sitten tämä suuri homoilta, ja siellähän tämä eräs imaami sanoi, että homot pitäisi kivittää, niin eikö tämä kuitenkin ole pieni ongelma, mistä meidän pitäisi kuitenkin keskustella täällä, koska ei homoja pidä missään nimessä kivittää. Kiitos. Täällä oli edessä vielä. Kiitos. Mä oon Sonja Hämäinen työ- ja elinkeinoministeriöstä ja siellä kotouttaminen ryhmästä, eli virkamiehenä ehkä nyt sitten tässä otan asian tai tuon esille, ei ole niinkään kysymystä, vaan lähinnä ehkä kommentti. Näissä keskusteluissa niin se, mikä ehkä virkamiestä vähän hämmentää, on se, että tämä niin nopeasti menee aika poteroihin ja mustavalkoiseksi, kun kuitenkin ajatellaan, jos ajatellaan maahanmuuttoa, niin sehän on asia, joka on oikeastaan ollut niin kauan kuin on ollut ihmisiä. Ja on vaikka USA, Kanada on perustunut maahanmuutolle ja Euroopassa on taas ihan erilainen tilanne. Ja oikeastaan tällä hetkellä tässä ajassa, missä me nyt eletään, niin ihmiset liikkuu enemmän kuin koskaan ikinä aikaisemmin. Et maailman järjestys on niin globaali ja liikkuvuus on niin suurta, että on niin kuin tavallaan mun mielestä hämmentävä, jos ajatellaan näitä ilmiöitä, että tämä niin nopeasti menee euroista keskustelussa, kun tähän liittyy niin paljon. Mä nyt lähden avaamaan sitä kaikkea, mitä maahanmuuttoon liittyy, mutta ajatellaan vaikka EU:ta, joka perustuu jo vapaaseen liikkuvuuteen, tavaroiden liikkuvuuteen. Tämä on niin valtavan moniulotteinen kysymys, että se on jotenkin hämmentävä, että se niin nopeasti menee tähän eurokeskusteluun, mutta koska se siihen menee, niin mä ottaisin siihen sillä tavalla, toisin esille sellaisen näkemyksen, että totta kai meiltä ministeriössäkin usein näitä maahanmuuton kustannuksia ja muita kysellään, mutta siinä on hirveän vaikea ottaa kantaa, niin kuin Jussi Halla-aho toi esille, että totta kai palvelut maksaa, se on ihan itsestäänselvä asia, mutta toisaalta Euroopan talouskasvu on perustunut pitkälti siihen, että meillä on maahanmuutto. Ilman Eurooppaan syntynyt, tullut, kohdistunutta maahanmuuttoa, niin talouskasvukin ei olisi ollut yhtä isoa kuin nyt. Ja mä oon kyllä ihan sitä mieltä, että näistä asioista, kun usein tulee esille se, että näistä ei voida keskustella, niin pitää voida keskustella. Esimerkiksi pitää ihan paikkansa, että Suomeen tulevista pakolaistaustaisista henkilöstä, niin tie työelämään on pidempi. Se pitää ihan paikkansa. Ja toisaalta taas, kun puhutaan maahanmuutosta, niin osa muuttaa suoraan töihin, suoraan opiskelemaan, jolloin se on tietenkin selvää, että se alkaa se maksukyky ikään kuin Suomen kannalta alkaa ihan siitä päivästä yksi. Mutta ihan yhtä lailla pitää pystyä sanomaan, että ne, jotka tulee humanitaarisen perustein, niin se polku työelämä on pidempi. Mutta edesauttaako poterokeskustelu sitten sitä, että ne, jotka tulee humanitaarisen perustein, koska varmaan me kaikki ollaan sitä mieltä, että me halutaan kuitenkin ottaa tukea globaalisti, ottaa huomioon se, että maailmassa on kriisejä, Syyrian kriisejä. Suomi varmaan haluaa kantaa vastuunsa tästä ihan samalla tavalla kuin kautta aikojen maailmassa on ollut kriisejä, ihmiset on liikkunut ja toiset maat ovat auttaneet niitä maita, joissa kriisi on. Jos me ollaan yhtä mieltä siitä, että me halutaan auttaa, yksi vaihtoehto on, että autetaan paikan päällä, niin kuin tässä on tullut esille, toinen vaihtoehto, että autetaan niitä, jotka tulee Suomeen. Täytyykö näidenkin olla joko tai, eikö voida tehdä molempia? Jos tehdään molempia ja Suomi ottaa jatkossakin ja Suomeen tulee pakolaisperusteisesti kansainvälisen suojelun saaneita, niin silloin mitä myönteisempi meidän yhteiskunta on, mitä avoimempi, mitä enemmän me voidaan keskustella ja vaikuttaa asenneilmapiiriin, työnantajiin, tämän tyyppisillä keskustelua, niin sitä paremmin me varmasti päästään siihen tilanteeseen, jossa ne, jotka muuttavat Suomeen ilman työpaikkaa, ja nyt mä korostan, se on häviävän pieni osa. Suurin osa Suomeen tulijoista, siis se on ihan muutamia, se on hyvin vähän, kun Suomeen tulee ilman työpaikkaa. Tänne muutetaan perheenjäsenenä töihin opiskelemaan. Eli se on aika pieni määrä, jotka on tämä niin sanottu alkuvaiheen kustannuserä. Ja heistäkin suurin osa työllistyy. Nimittäin on niin, nyt mä kohta lopetan, tämä on pitkä puheenvuoro, mutta on niin, että niistäkin, jotka pakolaistaustaisesti tulee, niin maassaoloajan karttuessa, niin he työllistyvät. Eli he eivät jossain vaiheessa se kääntyy, ja tämä on mun mielestä myös hirveän tärkeä tuoda esille. Ei ihminen ole kustannuserä loputtomiin, vaan se itse asiassa pakolaistenkin osalta, tätä on tutkittu, se kääntyy. Eli nyt jos ajatellaan, että suurin osa tulee kuitenkin töihin ja
tuottaa heti maahantulosta, niin pakolaistenkin osalta, niin meidän täytyy miettiä, että mitkä on ne avaimet, mitkä on ne keinot, ja ilmapiiri, avoin keskustelu, tämän tyyppiset asiat, työnantajan yhteistyö, nämä on hirveän tärkeitä. Jos me tähän puoleen satsataan vähän niin kuin Väestöliitto toi esille, niin mä luulen, että tämä voi mennä aika hyvinkin. Kiitos, tässä oli ihan hyviä mielipiteitä. Mä kysyisin nyt, että nostakaa käsi ylös, kello olisi kysymys panelisteille, niin otetaan semmoinen kierros. Siellä oli takana ainakin ja tässä edessä. Otetaan nämä kolme rouvaa ja sitten sen jälkeen päästetään panelisti tänne. Hyvää päivää. Mä Anna-Maija Juvonen, tietokirjailija, entinen pakolaisneuvolalakimies. Tätä mä olisin nyt kysymässä, että mistä te haette ne faktanne, kun te puhutte maahanmuuttajista tai maassa asuvista? Mikä on se tietolähde? Joo, mun nimi on Reetta Helander, tuun Kehys ry:stä. Mä haluaisin oikeastaan toistaa Liisan kysymyksen Jussille siitä, että miten tämä EU:n maahanmuuttokysymys tulisi ratkaista. Okei, eli mä voisin vastata tähän kysymykseen, mikä tuli tästä, ilmiö vai ihmiset, kummasta pitäisi puhua, tartu siihen. Ehkä tuon mun esityksen puitteissa oli pakko puhua tällaista laajemmasta aiheesta, eli katsoa ilmiöiden maahanmuuttoa, julkisuutta nimenomaan, ettei esittänyt mitään omia mielipiteitä, niin siitä vaan niin tutkimuksen perustuvaa tietoa siitä, mitä julkisuudessa on puhuttu maahanmuutosta. On ehdottomasti sitä mieltä itse, että pitäisi ymmärtää, että maahanmuutto koostuu erilaisista ryhmistä ja näihin ryhmiin liittyy tietyt erityiskysymykset, mitkä pitäisi tiedotusvälineissä nimenomaan tuoda esille selkeästi, koska monille kansalaisille, kuten mä totesin, niin se on tärkeä väylä saada tietoa yleensäkin maahanmuutosta ja erilaisista ryhmistä, maahanmuuttajaryhmistä. Ja sitten vielä sieltä takaa tuli se kysymys, että kuka tarkistaa näitä faktoja, mitä esimerkiksi poliitikot esittää julkisuudessa, niin mun mielestä on ehdottomasti toimittajien tehtävä pyrkii haastamaan heitä, koska he on niin kuin ulkopuolisena keskustelukumppaneina yleensä näistä esimerkiksi vaalikeskusteluissa. Ja tietenkin toisten poliitikkojen pitäisi pyrkiä faktapohjaisella tiedolla haastamaan myöskin kilpakumppaneita. Ja mitäs muuta sitten vielä tuollaisen voisin lisätä. Tarkasta mä sanoisin jo, että journalismin tehtävä olisi tuottaa mahdollisimman monipuolista kuvaa maahanmuutosta, mutta tietenkin kaikki tietää sen, että tällä hetkellä ollaan ajamassa monia tiedotusvälineitä alas, vähentämässä väkeä sieltä ja toisaalta on kovat julkaisuvaatimukset, pitäisi kiireellä tehdä juttuja, niin ehkä ei aina ole mahdollista tehdä sitä niin laajaa taustatyötä kaikkien juttujen eteen. Ja minusta ilmapiiri on erittäin tärkeä, ja se on koko Euroopan tulevaisuuden kannalta äärettömän tärkeä. Eurooppa on menettänyt kilpailukykyään, korkea työttömyys, kriisi, se on totta. Mä jostain luin semmoisen, että kuinka yksi Ranskasta on siirtynyt Yhdysvaltoihin lähes 1000 tämmöistä startup-yritystä. No jossain vaiheessa nämä yritykset miettii, että miten ne tulisi takaisin. Jos Euroopasta tulee semmoinen muurinrakentaja, vähän rasistinen, kylmä maanosa, niin varmaan tänne ei tule näitä talentteja, joita meidän pitäisi houkutella. Ja talentteja houkutella muualtakin tänne ja muita ihmisiä. Eli kyllä ilmapiiri on tärkeää ja sanat ovat myös tekoja. Ja näihin sanoihin vielä se, että nyt on yleistynyt tämä laittoman maahanmuuttajan rinnalla tämä paperiton. Se kyllä on vähän paperien makuinen, mutta siinä on kuitenkin idea, että ihminen, jolla ei ole papereita, niin häntä pitäisi kohdella, antaa terveydenhuoltoa ja muuta. Ja siihenkin on sitten Suomessa kuviteltu, että se on pois joltain. Ei se näin ole. Ei esimerkiksi maahanmuuttajan työpaikka ole pois joltain suomalaista. Se vaan ei ole näin, koska ei ole sellaista niin kuin vakion määrää työpaikkaa, joka jäätään ihmisen, vaan työ luo aina uutta työtä. Ja melkein sanoisin, että ongelmana alkaa olla se osaamisen menettäminen. Huomasin, että vuoden 14 pakolaisnaiseksi valittu Irakista tänne tullut rakennusarkkitehti kouluttautuu bussinkuljettajaksi. No siinähän menetetään, hienoa, että hän kouluttautuu bussinkuljettajaksi, mutta menetetään tiettyä osaamista. Pohjois-Suomi, Kainuu ei tulisi enää toimeen ilman esimerkiksi Venäjältä tulleita lääkäreitä. Siellä on ihan ehdottomasti
valtava tarve, että kyllä näinkin pitää ajatella. Ja sitten ihan nämä eettiset kysymykset, niin kyllä mä pidän tärkeänä se, että Eurooppa ei kehity siihen suuntaan, että ihmisillä lasketaan arvo ja mietitään kustannuseränä. Näinhän on tapahtumassa ihan myös Suomessa, että ne, jotka on työikäisiä, saavat kunnon terveydenhuollon, ne, jotka eläkkeellä tai työttömiä, eivät enää saa. Että lasketaan koko ajan tämmöistä ihmisen hyötyä. Ja minusta se on väärä kehityssuunta kerta kaikkiaan. Ja sen takia tämä ei ole minusta tunteilua eikä vääristä asioista puhumista, vaan tosi tärkeää. Täällä oli erittäin paljon hyviä mielipiteitä ja kysymyksiin en vastaa, koska siinä ei ollut kysymyksiä. Että kiitoksia niistä mielipiteistä. Kiitos. Ihan mahtavaa, että olette tarttunut mun terminologia kikkailuun. Se on hyvä ja tärkeä asia. Mä puhuin tässä lähinnä median näkökulmasta ja silloin varsinkin, kun puhuttiin jo tässä kiireessä ja kun tehdään lyhyitä uutisjuttuja ja vielä lyhyempiä otsikkoja, niin se sananvalinta on erittäin tärkeä. Sitten jos tutkijana tekee tutkimusta, jossa on jopa monta sataa sivua, niin siinä ehtii avata, mitä sen termin takana on. Et sen takia sananvalinnat ja termit ehkä on vielä tärkeimpiä, kun media niitä käyttää. Ja silloin sen sanan tausta ja synty on tärkeää. On jo monta vuotta puhuttu siitä, miten on tällaisia sanoja kuin axis of evil ja muuta, jotka on ihan niin kuin poliitikkojen tekemiä. Tällaisia sanoja tehtaillaan kyllä koko ajan. Ja sekä median että mediakuluttajien pitää olla tietoisia näistä sanoista ja sanan valinnoista. Oliko minulla vielä mitään muuta tähän sanottavaa? Ei varmaan, joo, ihmiset ja ilmiöt, se on hyvä pointti, siksi me ollaan niissä poteroissa. Toisilla on perusoikeusnäkökulma tähän asiaan, toisilla on ihan muu näkökulma. Kiitos. Yritän vastata ainakin lyhyesti mahdollisimman moneen sellaiseen kysymykseen, joiden katsoin jotenkin olevan itseäni kohdistettu TEMiä edustanut rouva. Minun mielestäni harrasti tässä nyt hiukan tällaista käsitteellistä sumutusta asettamalla vastakkain humanitaarisin perustein, siis tiukan tulkinnan mukaan humanitaarisin perustein maahanmuuttavat ihmiset ja kaikki muut, jotka tulevat ikään kuin töihin päivästä numero yksi. Mutta perheen yhdistäminen on yksi erittäin merkittävä siirtolaisuuden väylä tänä päivänä, nimenomaan humanitaaristen maahanmuuttajien harrastama perheen yhdistäminen. Ja minun mielestäni on aivan kummallinen ajatus, että nämä ihmiset olisivat jotenkin vähemmän yhteiskuntaa kuormittavia maahanmuuttajia kuin ne, jotka tulevat tänne esimerkiksi kansainvälisen suojelun perusteella. Eivät perheen yhdistämisen myötä maahanmuuttavat ihmiset ole työperäistä maahanmuuttoa. Tämä nyt ihan vaan lyhyenä kommenttina. No sitten sinne perälle, että mistä faktit ovat peräisin viitaten Ruotsissa käytyihin budjettineuvotteluihin. Ne ovat peräisin ruotsalaisesta valtamediasta, Dagens Nyheterista, Expressenistä, jotka luultavasti eivät ole uusnatsin julkaisuja. Ne raportoivat laajasti Ruotsin eduskuntaryhmien käymistä neuvotteluista edellisten vaalien jälkeen. Ja nimenomaan maahanmuuton rahoittamiseen liittyvien kysymysten osalta kaikki muut puolueet olivat yksimielisiä, pois lukien ruotsidemokraatit, joita ei kutsuttu näihin keskusteluihin. Väestöliitto on muistaakseni edustanut herra, poistuiko hän jo siitä takaa, ilmeisesti kyllä. Puhui tästä niin kuin kontrollilähtöisestä ajattelusta, kun sikäli kun ymmärsin, pitäisi puhua ratkaisukeskeisesti, että mitä tehdään kotoutumisen edistämiseksi. Tätä asiaa selvästikin lähestytään kahdesta eri kulmasta. Monet ihmiset ja voisi sanoa valtavirta on sitä mieltä, että maahanmuuton volyymeihin itsessään ei voida vaikuttaa, mutta voidaan vaikuttaa siihen, miten tänne muuttavat ihmiset kotoutuvat yhteiskuntaan. Minun mielestäni ei empirian perusteella oikein ole perusteita ajatella näin, vaan se tilanne on pikemminkin päinvastoin. Me voimme vaikuttaa volyymeihin, mutta me emme välttämättä voi kovin paljon yhteiskuntapoliittisella toiminnalla vaikuttaa siihen, miten maahanmuuttajat kotoutuvat. Jonkun verran toki voidaan, mutta ei suuressa mittakaavassa. Miksi ajattelen näin? Meillä puhutaan julkisuudessa jatkuvasti siitä, että kun suoritetaan tällaisia ja tällaisia toimenpiteitä, esimerkiksi koulutuksen,
työhön ohjaamisen tai jonkun muun asian saralla, niin kotoutuminen onnistuu. Miksei se sitten onnistu? Eivät perussuomalaiset ole Suomen hallituksessa, eivätkä edes useimmissa kunnissa sellaisessa valta-asemassa, että me voisimme estää kotouttamistoimenpiteet. Jos tiedetään, miten asia pitäisi hoitaa, miksei sitä hoideta? Se on onnistunut kohtuullisesti. No joo, meillä edellisessä kaupunginvaltuuston seminaarissa Helsingissä ensin kaupunginjohtaja ja apulaiskaupunginjohtaja toivat sen erittäin huolestuneena esille, että suurin epäonnistuminen on maahanmuuttajien kotouttamisen epäonnistuminen, ja että tämä on myös suurin haaste Helsingille lähitulevaisuudessa. Kun sitten tähän tartuttiin, niin tapahtui täyskäännös. Apulaiskaupunginjohtaja Riippa Viljelen totesi, että kotoutuminen on onnistunut ihan hyvin. Ja tästä oli todistuksena se, että Helsingillä on kotouttamisesta vastaava virkamies. Eli kotoutumisen onnistumista tavallaan arvioidaan siihen käytetyn rahan ja toimenpiteitä mittaamalla sen sijaan, että käytettäisiin mielekkäitä mittareita, kuten esimerkiksi työllisyyden kehittyminen ja mainitun koulupudokkuuden väheneminen, koska nämä ovat kansantaloudellisesti ja myös sosiaalisesti mielekkäitä mittareita sille, miten kotoutuminen onnistuu. Suomi ei ole onnistunut tässä, ja se on epäonnistunut katastrofaalisesti oikeastaan kaikissa Euroopan maissa, joissa on pidempi historia laajamittaisen, ei-työperäisen maahanmuuton osalta. Todennäköisin vastaus kysymykseen on se, että siihen ei ole mitään vastausta. Ja niin kauan kuin meillä ei ole vastausta siihen, miten syrjäytyminen ja kotoutumisen epäonnistuminen vältetään, meillä ei ole muuta vaihtoehtoa kuin vaikuttaa maahanmuuton volyymeihin, koska meillä ei ole varaa siihen epäonnistumiseen, jonka me olemme nähneet muun muassa länsinaapurissa. Sitten tästä faktajutuista mä toimittajana, että mistä ne faktat tulee juttuihin, no tietenkin meillä ne tulee yleisesti tällaisilta virallisilta, luotettavilta, pidetyiltä tahoilta, joihin me niin kuin luotetaan. Mutta sitten tietenkin paras juttu on aina sellainen, jos me huomataan, että me löydetään joku sellainen, että ne faktat, viralliset faktat eivät pidäkään paikkansa, niin sehän on aina sitten hieno juttu, mutta se vaatii kyllä sitten jo työntekoa enemmän. Mutta mistä toimittajat saa näitä faktoja, niin virallisilta tahoilta, mutta ainakin omasta mielestäni kyllä niissä aina jutuissa aina sanotaan, että mistä nämä faktat ovat peräisin tai kuka näin on sanonut, ainakin siihen aina pyritään. Ja sitten toisaalta meille myös tulee paljon, jos on jotakin tutkimuksia tällaisia, niin meille tulee tietoa, erilaisia yhteydenottoja eri järjestöiltä, eri tutkimukset kaikki, ja sitten siinä annetaan ne faktat, että joskus toimittaja saa ne faktat jostain suoraan, joskus toimittaja etsii ne faktat sitten jostain, se vähän riippuu juttutyypistä. Ja, mutta todellakin niin paras juttu on aina se, jos huomataan jotenkin, että joku virallinen tieto ei pidäkään paikkansa, ja sitten, niin sehän on niin kuin todella iso juttu. En mä tiedä, ymmärrättekö te, mitä mä tarkoitan. Sitten tämä, että onko mediassa huonosti tuotu esille, että mikä maahanmuuttaja on kyseessä, niin mä en itse niin kuin tunnista sitä oikein näin, mutta kiitos kritiikistä ja palautteesta, vien tämän eteenpäin. Tässäkin mä sanoisin, että se varmaan liittyy siihen, että mikä juttutyyppi on kyseessä. Jos nyt on joku sellainen iso paneelikeskustelu jossain televisiossa ja sitten siinä puhutaan maahanmuuttajasta, niin se varmaan siinä jotenkin joskus saattaa lipsahtaa ehkä tällaisia vääriä termejä, mutta sitten noin yleisesti, jos ajattelen, että kun tehdään juttuja, niin kyllä mä väittäisin, että aika moni meillä ainakin toimittajasta, nyt puhun siis Yle Uutisissa, niin kyllä väittäisin, että kyllä meillä termit on aika kunnossa. Mä en ainakaan hirveästi huomannut lipsahtukset, tai sitten mä en ole, voi olla, että olen väärässä, ja pahoittelen, jos on näin. Ei muuta. Kiitos. Se on fakta, että maahanmuuttajat eivät välttämättä luota Suomen Soban mediaan. Se on fakta myös minusta. Mistä se johtuu, että ei luota? Eli minusta, mä en ole ihan varma, mutta ehkä voin olla väärässä, mutta luulen, että maahanmuuttajilla on myöskin oman ennakkoluuloja. Saanko mä sanoa? Anteeksi, mä sanon vielä tähän sen, että mun kokemus on ollut se, että on ollut hirveän vaikea saada maahanmuuttajia haastateltavaksi. Että moni maahanmuuttaja pelkää
ehkä sitä, että mä monesti on pyytänyt, että tulisit ja voisinko haastatella, niin on hirveän vaikea saada myös maahanmuuttajia haastateltavaksi. Että sitten vaan he, jotka on politiikassa mukana tai he, niin he sitten antaa haastattelua. Mutta ihan tavallisia ihmisiä, mä ainakin itse kaipaisin ihan tavallisia maahanmuuttajia ihmisiä haastateltavaksi, koska heidän äänen pitäisi kuulua ja heitä haluaisin keskustella heidän kanssaan. Nyt meidän täytyy ruveta pikkuhiljaa lopettelemaan. Otetaan ihan yksi kysymys siellä. Pia Lindfors, Suomen pakolaisavusta, hei. Tämäkin on ehkä enemmän kommentti ja yksi tämmöinen faktan tarkistus tästä kesken seminaariin. Ja kommenttina myös tähän faktan tarkistuksiin, että usein se on kansalaisjärjestöt, jotka räksyttävät sitten sekä toimittajille että poliitikoille siitä, että jotain on tullut vihotettua vähän väärin. Mutta nyt tässä tapauksessa näistä perheen yhdistämistä, mitkä nostettiin tässä esiin, eli ihan faktat, jotka löytyvät, muuten meillä on erinomaiset viranomaiset tässä maahanmuuttovirastolta, löytyy hyviä tilastoja, EMN tuottaa ihan mielenkiintoisia kansainvälisiä tilastoja, niin viime vuonna myönnettiin 875 henkilölle perheen, niin kansainvälistä suojelua saaneen ihmisen perheenjäsenen oleskelulupa, ja 5585 muun muassa siis suomalaisten perheenjäsenille, ulkomaalta tuleville perheenjäsenille tai muille ulkomaalaisille, yleensä vaikka työperäisen maahanmuuton kautta. Ja näiltähän, paitsi siis suomalaisilta vaaditaan, mutta muilta ulkomaalaisilta kaikilta vaaditaan se mahdollisuus tai osoitus siitä, että pystyvät elättämään perheensä täällä Suomessa. Eli tässä ei ole suinkaan kyse mistään valtaisasta sosiaaliturvan varaan tulevien ihmisten muutosta, vaan loppujen lopuksi hyvin pieni osa on niitä, jotka ei ole mitään oikeuksia näihin suoraan. Mutta joo, no mä voisin toivoa toimittajilta ja miksei myöskin kansalaisjärjestöiltä ja aktiiviset kansalaisilta, että vaalit on tulossa, eduskuntavaalit, niin tehtäisiin faktan tarkastusta ja haastettaisiin poliitikkoja kertomaan, että mihin heidän tietonsa perustuu, mitkä on lähteet, ja myöskin pyytämään ratkaisuja poliitikoilta näihin heidän ehkä esittämiinsä maahanmuuttoon liittyviin ongelmakohtiin. Ja tutkijoilta voisi toivoa myös ei niin perussuomalaiskeskeistä analyysiä kuin tuo, että sitä on käyty maahanmuuttokeskustelua Suomessa, mutta se, että jos Jussi Halla on seksikkäämpi kuin minä, niin sille ei voi mitään. Mutta sen takia tätä keskustelua kansalaisjärjestöjen taholta pitää käydä. Mutta ihan unohin tosiaan vastata tuohon, kun kysyt tästä, että jos joku imani sanoo, että homot pitää kivittää. Näin ei saa Suomessa saa sanoa, mutta niin ei saa tehdä, että jokaisessa maassa täytyy noudattaa sen maan lakeja. Se vaan on, se on fakta. Ja faktoja muuten nykyään saa tilastokeskuksesta, Eurostatista, tietää tarkalleen, kuinka paljon muutetaan ja millä tavalla muutetaan. Mutta se, että niiden faktojen takana on sitten arvot ja politiikassa ratkaistaan arvojen pohjalta. Ja tämä on tärkeää, että minkälaisen Eurooppa halutaan ja minkälainen Suomen halutaan. Ja onko joku etninen peruste suomalaisuudelle tärkeä vai onko se tärkeä, että joka minulle on hyvin tärkeä. Mä haluaisin todella, että Suomi olisi monikulttuurisempi, se olisi moniuskonnollisempi, monivärisempi. Ja tällä tavalla me myös tulevaisuudessa sitten pystytään globaali haasteet paremmin vastaamaan. Vielä yksi asia tuosta peloista. Mä en yhtään ihmettele, jos ihmiset pelkää mennä median eteen, koska meillä on niin älyttömän tiukka suhtautuminen esimerkiksi suomen kieleen, että jos moniko partitiivissa tekee joku maahanmuuttajavirhe, niin kyllä nauretaan. Eli vaaditaan niin kuin täydellistä aksenttia, mutta siihenkin meidän täytyy kotoutua. Että suomen kieltä puhutaan vähän eri tavalla. Kotoutuminen tarkoittaa myös, että me kotoudumme. Puhumattakaan siitä, minkälaiseen ryöppyyn joutuu sosiaalisessa mediassa sen jälkeen, kun on esiintynyt mediassa. Se aiheuttaa myös varmasti pelkoja. Mä ehkä voisin lopettaa tähän, puhuttiin vähän siitä, että miten muun taustaiset tai maahanmuuttajataustaiset
vähemmistöt yleensäkin esiintyy mediassa ja ketä heitä saa edustaa. Tässä otettiin imaami esimerkkinä. Se on myös tärkeä juttu medialle mietittäväksi, että kuka on se henkilö tai taho, joka saa edustaa tai jolle annetaan lupaa kertoa se virallinen kanta jonkun ryhmän mielipiteestä tai jonkun uskonnollisen ryhmän mielipiteistä. Siinäkin toivoisin enemmän monimuotoisuutta ja miettimistä, että sen ihmisen taustoista, että ei, Suomessa on aika monta maahanmuuttotaustaista järjestöä ja muuta, mutta harva näistä kokoaisi yhteen kaikki tiettyyn ryhmään kuuluvia. Tämä on myös tosi tärkeä asia medialle mietittäväksi. Kiitos. Kysyjä varmasti tietää yhtä hyvin kuin minäkin, että perheenyhdistäjän toimeentuloedellytystä ei sovelleta pakolaisstatuksen saaneisiin. Sitä tingitään myös toissijaista suojelua saaneiden kohdalla. Kysyjä varmasti tietää yhtä hyvin kuin minä, että suomalaisten perheenyhdistäjien joukossa on Suomen kansalaisuuden saaneita maahanmuuttajia, joihin tätä ei sovelleta. Nämä nyt vaan... Suomen kansalaisia. Mitä? Suomen kansalaisia. Joo, se kysymys, mitä pitäisi tehdä. Euroopassa viljellään nykyään aika laajasti sitä kollega Jaakonsaarenkin esittämää iskulausetta, että Välimerestä on tulossa suuri hautausmaa. Minun mielestäni ongelma on pikemminkin siinä, että Välimerestä on tullut eräänlainen kiirastuli, jonka ylittämällä ikään kuin... Siis se kannattaa ylittää, koska tilastollinen todennäköisyys päästä sen yli on erittäin korkea, huolimatta näistä tragedioista. Ja palautuspolitiikka ei suoraan sanottuna toimi, Dublin-menettely ei toimi. Eurooppa on myös ei-työperäisen tulijan kannalta erittäin houkutteleva kohde. Euroopan houkuttelevuuteen voidaan varmasti lainsäädännöllisenkin keinoin vaikuttaa. Esimerkiksi tarkastelemalla uudelleen kansainvälisen suojelun myöntämisen perusteita, siis silloin kun kyse ei ole henkilön henkilökohtaisesti kohdistuvasta vainosta, joka perinteisesti on ollut turvapaikan myöntämisen kriteeri, perheenyhdistämistä koskeva lainsäädäntö ja menettelyt. Kuten sanottua, Euroopalla ei ole varaa tällaiseen maahanmuuttoon, eikä tällainen maahanmuutto myöskään ratkaise Afrikan tai muunkaan kolmannen maailman ongelmia, jotka johtuvat ennen kaikkea väestöräjähdyksestä, huonosta hallinnosta, demokratian puutteesta. Ja näihin viimeksi mainittuihin asioihin Eurooppa taas voisi mitä suurimmassa määrin vaikuttaa tarkastelemalla kehitysyhteistyön kriteerejä ja ehtoja uudelleen, sitomalla kaikki kehitysyhteistyö nykyistä voimakkaammin hallinnon kehittämiseen, demokratian kehittämiseen ja selkeästi niin kuin mitattaviin kriteereihin. Kiitos. Mä voin kertoa, mun mies on Yhdysvalloista ja hän on tavallaan myös maahanmuuttaja. Ja hän aina sanoo, että kun suomalaiset ei osaa niin kuin Helsingissä kunnolla kävellä, että kun täällä kaikki kävelee aina niin kuin päin, että hän on aina se, joka joutuu niin kuin väistämään. Että hän ei niin kuin tajua, että mistä tämä niin kuin johtuu, että täällä ei osata... Niin kuin jotenkin huomioida sitä toista ihmistä, vaikka täällä on sen verran vähän ihmisiä kuitenkin. Niin tämä on se mun viesti, että muistetaan katsoa eteenpäin ja katsotaan, että kuka tulee vastaan. Annetaan tietä muille. Kiitos. Se on moni sama. Globaalilta medialta toivoisin, että lisää maahanmuuttajien lähteviltä ja tutkijoilta toivon, että lisää tutkimuksia, niin miksi maahanmuuttajat eivät luota. Suomen Ovanmedia. Kiitos. Kiitos oikein paljon kaikille alustajille ja panelisteille. Annetaanko aplodit tässä kohtaan? Ennen kuin poistutaan, niin tänne lyhyet päätössanat tulee Kielopröövis lausumaan, joka on siis toinen järjestävä taho, tämän Euroopan muuttoliikeverkoston kansallinen koordinaattori. Kiitos. Kiitos Anne. Minunkin puolestani tosiaan kiitokset panelisteille ja alustajalle, että annoitte aikaanne ja olette kaikki valottaneet tämän maahanmuuton ja median suhdetta hyvin monipuolisesti. Tässähän oli aiheena faktat puhuvat kysymysmerkki, eurooppalainen maahanmuutto suomalaisessa mediassa. Paljon tästä keskustelusta
on kuitenkin keskittynyt tähän itse, mitä maahanmuuttoon liittyy, maahanmuuttopolitiikkaan, turvapaikka-asioihin. Ja vaikka on toinen puoli asia on sitten se, että miten siitä puhutaan, mikä on sitten tämä median rooli. Mutta täällä on nyt tämä meidän maahanmuuttopolitiikan äiti, Liisa Jaakonsaari, ja laskeskelin tuossa, että no niin, suomalainen maahanmuuttopolitiikka on niin kuin teiniä loppuvuosissa 17 vuotta. Että tämä uusi maahanmuutto. Että ehkä se niin kuin osaltaan liittyy myös siihen, miten Suomessa asioista keskustellaan ja milloin tullaan täysi-ikäisemmäksi myös sillä foorumilla. Että tällainen yksi huomio tästä. Haluan myös kiittää ennen kaikkea tilaisuuden toista järjestäjätahoa, Euroopan parlamentin Suomen tiedotustoimistoa, Pia Siitosta ja Pekka Nurmista, joka ei täällä ole tällä hetkellä. Tämä on nyt kolmas seminaari, jonka me järjestämme aina näin joulukuussa, ja toivon, että tälle tulee jatkoa. Tällaiselle keskustelulle on ilmiselvästi tarvetta ja kysyntää. Ja mielestäni justiin tällainen seminaari kuvaa hyvin sitä EU-kolmikantaa, missä on parlamentti ja on komissio ja on neuvosto. Me Euroopan muuttoliikeverkostona edustamme tavallaan sekä komissiota että neuvostoa, koska komissiolta tulee osa rahoitusta, komissio meitä koordinoi, ja neuvosto sitten jäsenvaltioita. Ja jäsenvaltioiden edustus meillä on mukana. Meillä on kansainvälinen ohjausryhmä. Suomen kansainvälisen ohjausryhmän jäsen on meidän sisäministeriön maahanmuuto-osastolta hallitusneuvos Sirkku Päivärinen, joka on täällä mukana. Ja on ihan hyvä niin kuin pitää mielessä se, että me tavallaan, vaikka me toimimme EU-toimijana, niin meillä on myös tämä kansallisten tahojen etu ja kansallisten tahojen näkemykset tässä agendalla. Ja niin kuin Liisa Jaakonsaari sanoi hyvin pontevasti, ei meillä ole yhteistä eurooppalaista maahanmuuttopolitiikkaa. Ja joka ajattelee, että mitä? Onhan niitä direktiivin jälkeen. Ja ehkä tähän tarpeeseen tavallaan, kun tämä EMN perustettiin, niin huomattiin, että juu, on direktiivejä. Ja ne on tavallaan, direktiivit on luotu ylhäältä alaspäin. Katsotaan niin kuin tätä EU:ta, että minkälainen meidän tulisi olla kokonaisuutena, yhtenä, hyvänä eurooppalaisena yhteisönä, jonne voidaan tulla tietyin ehdoin ja jossa kaikilla on sitten hyvä olla samanlaiset oikeudet. Mutta ehkä kun sitten on huomattu, että ei näitä direktiivejä sovelletakaan joka paikassa samalla tavalla, ei olekaan sitä, että ei se yhtenäisyys tulekaan näin sanelemalla. Ei EU ole missään ilmassa, se on jokaisessa jäsenvaltiossa. Ja niin kuin Liisa Jaakonsaarikin totesi, on erilaisia näkemyksiä, miten se tulisi juuri meidän jäsenmaassa tietty asia, maahanmuutto, turvapaikka, kotouttamisasioissa järjestää, kotouttamisasioissa eritoten. Niinpä juuri tällainen tieto, jota EMN kerää, tulee tällaiseen tarpeeseen varsinkin tässä vaiheessa EU:ta, kun ei seuraavien 7-vuotiskaudelle enää haluttukaan jäsenvaltioiden taholta mitään Tukholman ohjelman kaltaista pitkää monikymmensivuista dokumenttia, vaan mitä me saimme? Me saimme vain tällaisen 6-sivuisen, anteeksi, pitää ottaa tämä, kun on tällainen allergialääke, joka kuivottaa. Saimme tällaisen 6-sivuisen YMRESin guidelines, YMRESin tällaiset suuntaviivat. Ja ehkä tämä on juuri osoitus siitä, että, ja niissä puhutaankin siitä tavallaan, että nyt halutaan katsoa, että missä asioissa maahanmuuttoon, turvapaikkaan, kotouttamiseen liittyen Euroopan unionin jäsenvaltiot voivat tietyillä osa-asioilla, nyt osa-alueilla katsoa, mikä on sellainen asia, että näissä kannattaa ja näissä on hyödyllistä ja hyvä yrittää toimia koordinoidusti. Ja tällaiseen tiedon tarpeeseen EMN tulee nämä meidän fokusoidut tutkimukset ja vähän laajemmat selvitykset katsoa, että miten tämä asia oikeasti eri jäsenvaltiossa käytännössä toimii, mikä on toiminut hyvin, mikä on toiminut huonosti, miten voidaan koordinoida
juuri tätä asiaa, jollei yhtenäistä, niin ainakin koordinoida. Ja ehkä tältä pohjalta myös tämä eurooppalainen maahanmuuttopolitiikka näistä lapsuuden kengistä ja teinivuosien myötä tulee kypsemmäksi, kun se lähtee tältä pohjalta. Että oikeasti huomata, että tällä ja tällä ja tällä osa-alueella voidaan ja kannattaa tehdä yhteisiä toimia, jotta kaikki nämä, mistä täällä on puhuttu, nämä asiat, että Eurooppakin olisi paikka, jonne kannattaa tulla, jossa kannattaa olla, josta ei kannata lähteä. Itsekin kuulun sellaiseen sukuun, josta on lähdetty, mutta joku tuli takaisinkin ja tässä ollaan. Että se on sellaista vastavuoroista, tämä kotoutuminen ja tämä muuttoliike. Mennään ja opitaan jotakin ja tuodaan sitä hyvää taas takaisinkin. Tosiaan tämmöistä avointa maahanmuuttokeskustelua tarvitaan. Ja tämän tilaisuuden otsikko, faktat puhuvat, sen fraasin jälkeinen kysymysmerkki, kyllä sekin voidaan poistaa. Tai ainakin se fonttikoko vähitellen pienentää. Ja kaikki nämä asiat, mistä te olette tänään puhunut, niin nekin ovat osittain niin kuin juuri iskeneet tähän saumaan. On puhuttu, että pitää olla syistä ja seurauksista selkeämpää analyysiä. Siihen tulee tutkimus mukaan, siihen tulee rehellinen asioiden esille nostaminen ja hyöty. Temmistä Sonja Hämäläinen tästä myös piti hyvän puheenvuoron mielestäni. Nimittäin, millä aikavälillä? Millä aikavälillä? Ei kannata katsoa edes 10 vuotta, 20. Kannattaa katsoa paljon pidemmälle. Ja silloin saadaan se kokonaiskuva myös tästä asiasta. Maahanmuuton ja median suhteen on monenlaista sanasotaa. Ja Marja Svanjung muun muassa muiden ohella, samoin Halla-aho ottivat tämän kysymyksen esiin. Millä termeillä asioista puhutaan? Mitä terminologiaa kannattaa käyttää? Ja mikä on arvolatauksellisesti liian voimakas ja mikä on tunnepitoinen ja onko se neutraali vai ei? Ja sitten puhuttiin vielä justiin tästä, otan yhden termin esimerkiksi, tämä laiton maahanmuutto. Kun EM teki sitten ensimmäisen tutkimuksen muutama vuosi sitten, keskustelimme tästä, että kun ei haluttaisi käyttää tätä termiä. Ja me tehtiin siitä lausuntopyyntö, KOTUS, suomen kielen tämmöinen virallisen käytön valvova elin, kotimaisten kielten tutkimuslaitos, tutkimuskeskus. Heiltä pyysimme lausuntoa parin yliopiston oikeustieteellisiltä laitoksilta, jotka kansainvälistä liikkuvuutta ja turvapaikka- ja maahanmuuttoasioita käsittelevät, eri ministeriöiltä, EU:n kääntäjätahoilta, ja saatiin hyvin monenlaista paperitonta, tätä epätavallista, poikkeuksellista ja muuta. Ja sitten kaikki tämä annettiin meidän toimintaamme koordinoivan ohjausryhmän jäsenen ministeriölle, eli sisäministeriölle, joka lausui tästä asiasta meille, että kyllä teidän on käytettävä tässä omassa tutkimuksessanne sanaa laiton maahanmuutto, koska siinä puhutaan kuitenkin Suomen laista ja Suomen lain mukaan. Silloin kun tulee ilman papereita, sitten kun olet täällä, niin sinä olet laittomasti täällä. Mutta EU:ssa ehdottomasti on niin kuin se kanta, että ei saa käyttää ihmisestä sanaa laiton. Ja meilläkin tässä glossarissa, kun sanotaan migrant illegally resident, niin sanotaan laittomasti oleskeleva maahanmuuttaja. Että tämä on se. Ja täällä puhuttiin myös siitä, että onko tässä kyse nyt siitä, että se on niin kuin normatisoiva, vai onko se vaan niin kuin enempi niin kuin tällainen, että katsotaan miltä arvonäkökulmalta minä tulen. Me kuitenkin EMN:n tarkoituksenakin on tuottaa objektiivista tietoa, ja tässä on hyvin tärkeä asia just se, että aina kuitenkin on se, mitä termejä käytetään. Ja nyt olette sen keskustelun tässä käyneet, että mitä siitä nousee sitten esiin. Ja varsinkin mediassa sanonko sinut, että ei ole ehkä Ylelläkään mitään valmista politiikkaa tai linjausta, että miten maahanmuuttoasioista, miten tulisi ja tuleeko edes kaikkea normatisoida. Mutta joka tapauksessa sellainen selkeä linja siitä, että tiedetään, että
mitä tällä termillä voidaan saada aikaan, semmoinen syvempi tietoisuus siitä, ja tätä mekin yritimme tällä, kun koitimme saada, että olisiko tähän joku parempi termi. Se ei sitä sosiaalista todellisuutta muuta, mitä tapahtuu, mutta sille voi antaa tietynlaisen värityksen, jos käyttää tiettyjä termejä. Tämä maahanmuutto ja median suhteen ajoittainen ristiriitaisuus kyllä puhuttaa ihan maailmanlaajuisestikin. Migration and media, a tangled love affair, ? Tällainen vapaasti suomennettuna maahanmuutto ja media, onko se sotkuinen rakkaussuhde vai ei? Tällainen aamupäivän teema oli viime kuussa pidetyssä kansainvälisessä Metropolis-konferenssissa, joka tuo yhteen sadoittain maahanmuuttopakolaisia kotouttamisfoorumilla työskenteleviä viranomaisia, tutkijoita ja kolmannen sektorin toimijoita. Tässä tilaisuudessa oli mukana täälläkin mukana oleva Tampereen yliopiston professori. Mä vielä katson tarkasti, onko se mediakulttuurin professori. Kaarina Nikunen, joka piti siellä erittäin ansiokkaan ja loistavan esityksen. Tämäkin esitys on saatavilla Metropolis International 2014, kun panet Googleen. Etsi sitäkin tietoa, nappaa Kaarinasta kiinni ja kysyt, olisiko sulla sitä mullekin annettavana. Hyvää tietoa siitä, miten maahanmuuttoasioita mediassa on käsitelty Euroopassa eri jäsenvaltioissa. Mene meidän verkkosivuille www.emn.fi, siellä on blogi. Haluan mainostaa meidän viimeisintä blogia, kaksiosainen kirjoitus tällaisesta kirjasta. Hollantilainen sosiologian professori Paul Schäffer. Alkuperäinen teos oli saksaksi, joka suomennettuna maahanmuuttajat ja suvaitsevaisuus rajattomassa maailmassa, mutta englanninkielinen nimi Immigrant Nations. Erittäin hyvä teos, joka puhuu siitä, että mitkä ovat ne ehdottomat asiat ja arvot, joista ei tule luopua demokratian nimissä, kun jos ajatellaan, että EU-jäsenvaltioihin Eurooppaan tulee maahanmuuttajia. Et mikä meillä on semmoista luovuttamatonta, jos ajatellaan kotouttumisen tai monikulttuurismista käsin ja kotouttamisasioista käsin. Lue vaikka ne blogit ja katso, innostutko tilaamaan tämän kirjan. Etsi sitä tietoa oikeasti, niin kuin täällä on puhuttu. Ja jos et ole jo kuukautisittaisen uutiskirjeemme lukija, kansallisen verkostomme jäsen, niin verkkosivulta se käy tosi helposti. Liity ja lue ja etsi ja kuule. Olisi paljon enemmän vielä voitu käyttää aikaa. Tähän tuntuu, että aika loppui kesken. Mutta vielä jälleen kiitos kaikille. Ja pistäkää tätä viestiä omissa ympyröissänne eteenpäin. Tasapuolisuus ja tällainen toisen kunnioittaminen, mikä tästä tuli teidän viime puheenvuoroissa esiin, tämmöinen ihmisenä oleminen ihmiselle tilaisuudessa kuin tilaisuudessa. Kiitos niin kuin näistä viimeistä sanoista, se kolahti itselleni ja haluan Reetan tavoin tuoda sen verran omaa taustaani, oma puolisoni on myös maahanmuuttaja. 70-luvulta, kun hän tuli, niin kysyttiin minulta, miltä tuntuu ulkomaalaisen kanssa olla naimisissa. Hän on ihminen, hänellä on tietty nimi, tietty maa, mutta näinhän me käsittelemme, kun emme tiedä muuta kuin jotakin pientä osaa siitä toisesta. Aina toiseuden kohtaamiseen liittyy ne omat haasteensa. Mutta Suomi pystyy siihen ja tarvitsee sitä. Ja jos meillä on se asenne, että me haluamme ottaa faktat faktoina ja siinä katsoa, mikä on silloin parasta tälle maalle, niin silloin päästään eteenpäin. Ja huomenna juhlitaan itsenäisyyspäivää. Hyvää itsenäisyyspäivää kaikille etukäteen. Ja kiitos vielä teille loistavasta keskustelusta. Joo, kiitos Rafael. Eli minä ajattelin kertoa teille vähän ihan lyhyesti, että mikä siis tämä Euroopan muuttoliikeverkosto on ja mitä me teemme. Eli Euroopan muuttoliikeverkosto
eli EMN, European Migration Network, englanniksi, on tutkimus- ja tietojenvaihtoverkosto, joka tarkastelee maahanmuutto- ja turvapaikka-asioita. Ja verkoston toimintaa koordinoi Euroopan komissio, eli toiminta on komission sisäasioiden pääosaston alaista toimintaa. Ja Euroopan muuttoliikeverkosto koostuu kansallisista yhteyspisteistä, joita on kaikissa EU-valtioissa, pois lukien Tanska, ja EU-valtioiden lisäksi vielä Norjassa on kansallinen yhteyspiste tällä verkostolla. Verkoston tehtävä on tuottaa tietoa. Ajantasaista, puolueetonta, luotettavaa ja vertailukelpoista tietoa lainsäädännön ja politiikan kehittämisen tueksi Euroopan unionissa, mutta lisäksi tätä tietoa toki voidaan käyttää ja käytetään myös kansallisesti lainsäädännön ja politiikan kehittämisen tueksi. Ja lisäksi tämä tieto on toki käytettävissä myös julkisen keskustelun pohjana ja kannattaa käyttää. Eli voidaan todella sanoa, että Euroopan muuttoliikeverkosto tuottaa juuri niitä faktoja, joita maahanmuuttokeskustelun pohjana kannattaa käyttää, niin kuin tämän päivän seminaarin aihe on. No, mitä tietoa Euroopan muuttoliikeverkosto sitten tuottaa ja missä muodossa? Ensimmäisenä mainitsen tämän maahanmuutto- ja turvapaikkapoliittisen raportoinnin, joka tehdään vuosittain. Ja tämä raportointi on kaksi vaiheista. Eli ensin kansalliset yhteyspisteet laativat tämmöisen lomakemuotoisen raportin komissiolle. Ja näiden kansallisella tasolla koostettujen raporttien perusteella komissio sitten puolestaan laatii EU-yhteenvedon, eli EU:n vuosiraportin Annual Report on Immigration and Asylum. Ja komissio puolestaan käyttää tätä vuosiraporttia sitten raportoidessaan itse aina neuvostolle ja Euroopan parlamentille maahanmuuton tilasta kyseisenä vuonna. Tämä Euroopan komissiolle tehtävä raportointi tehdään heti tässä vuoden vaihteessa. Ja sen jälkeen, kun raportointi komissiolle on tehty, niin laaditaan kansallinen maahanmuutto- ja turvapaikkapolitiikkaraportti, joka on suunnattu kansalliselle yleisölle. Ja tämä on hyvin kattava kuvaus maahanmuutto- ja turvapaikkapolitiikasta Suomessa aina kyseisenä vuonna. Siinä käsitellään maahanmuuton trendit, mitä tänä vuonna on ollut, ja lisäksi muutokset, mitä maahanmuuttopolitiikassa on ollut, ja myös keskustelu, jota maahanmuutosta on käyty julkisesti kyseisenä vuonna. Seuraavan kerran tämä kansallinen raportti, eli vuoden 2014, tämän vuoden raportti, se julkaistaan tuossa helmi-maaliskuussa 2015. Ja se julkaistaan samalla, kun julkaistaan myös tilastokatsaus, eli maahanmuuttotilastot tältä vuodelta 2014. Tämä on siinä mielessä ainutlaatuinen raportti, että mikään muu taho Suomessa ei julkaise tällaista yhteenvetoa yksiin kansiin maahanmuuton kehityksestä. Ja Rafael tosiaan näytti, siinä on versio vuoden 2012 raportista. Ja vuoden 2014 raporttia kannattaa ottaa tuossa helmi-maaliskuussa todella. Sen lisäksi Euroopan muuttoliikeverkosto seuraa toki asioita myös tiiviimmällä aikavälillä, eli tämmöinen ajankohtauskatsaus, eli IMN Bulletin, julkaistaan neljännes vuosittain. Tuolla sivupöydällä, josta tulitte sisään, niin on yksi versio, tämä viimeisin versio siitä, jonka voitte ottaa mukaan, jos kiinnostaa. Tämä ajankohtaiskatsaus on sellainen komission yhteenveto jäsenmaiden esille nostamista ajankohtaisista aiheista maahanmuuton saralla. Sen lisäksi Euroopan muuttoliikeverkosto tuottaa myös tutkimusraportteja tietyistä ajankohtaisista teemoista. Ja nämä tutkimusraportit tehdään niin, että kansalliset yhteyspisteet laativat aina kansallisen raportin, ja sitten näiden kansallisten raporttien perusteella laaditaan jäsenvaltioiden välinen vertailuraportti. Ja siinä vertailuraportissa nostetaan esille tärkeimmät havainnot EU-tasolla, mitä yhteneväisyyksiä ja erilaisuuksia on ollut politiikoissa ja käytännöissä. Siinä kalvolla näette esimerkkinä, että mitkä on ollut tämän vuoden tutkimusaiheet, joista on tehty tutkimukset. Yleensä näitä tutkimuksia tehdään aina vuosittain 4. Ja näitä tutkimusaiheita voidaan ehdottaa myös kansallisesti, eli jos vaikka teille tulee mieleen jotain tutkimusaiheita, niin sen voi ehdottaa sitten meidän verkostolle ja viemme asian eteenpäin. Ja
Lisäksi Euroopan muuttoliikeverkostolla on myös tämmöinen kyselyjärjestelmä, jonka kautta voi esittää kyselyitä muille jäsenvaltioille. Tämmöisen kyselyn kautta voidaan saada ihan lyhyessä ajassa aika kattava EU-vertailu, että miten joku tietty maahanmuuttokysymys on ratkaistu muissa jäsenvaltioissa. Ja Euroopan muuttoliikeverkosto julkaisee myös tällaista turvapaikka- ja maahanmuuttosanastoa, eli glossaria. Tässä on paljon maahanmuuttoaiheisia termejä, jotka on selitetty englanniksi, ja sitten niistä on myös käännökset eri kielille, muun muassa suomelle. Ja tässä on yksi versio, mutta netistä löytyy jo päivitetty versio tästäkin, että tätä päivitetään, että sanasto on aina ajan tasalla ja vastaa tämän päivän tarpeisiin. Kaikki nämä Euroopan muuttoliikeverkoston tuotokset ja tutkimukset on julkisia ja löytyy meidän nettisivuilta. Ja Rafael voi näyttää, mistä niitä löytyy. Joo, mä voin nopeasti näyttää. Varmaan osalle on tuttu meidän niin sanotun kansallisen verkoston jäsenille, joka on myöskin kuuluu tähän Euroopan muuttoliikeverkoston toimintaan, että voi liittyä meidän kansallisen verkoston jäseneksi ja saada sitä kautta meidän uutiskirjeemme kuukausittain. Ja se on tapa niin kuin myöskin verkostoitua tällä muuttoliikesektorilla. Ja tosiaan tässä meidän omilla kansallisilla nettisivuilla ollaan kerätty sitten kaikki meidän tuotokset, löytyy esimerkiksi tutkimukset, löytyy tuolta raportit kohdasta, en rupea nyt käymään tässä kaikkia läpi, mutta meillä löytyy sitten myöskin ajankohtaisia uutisia ja myöskin blogikirjoituksia tältä saralta. Ja haluan myöskin sitten samalla näyttää, että kun paljon puhutaan tästä EU-vertailutiedosta, niin tuosta sivun alakuvan bannerista löytyy myöskin meidän kansainväliset sivut, jotka on komission alaisuudessa. Tältä sivulta löytyy myöskin kaikkien muiden maiden tutkimukset ja raportit listattuna, jos niin kuin haluaa tutkia tarkemmin jonkun tietyn maan käytäntöjä. Tässä on kaikki meidän puolesta. Kiitos. Yksi väärinkäsitys on se, että maahanmuuttajat ovat ikään kuin taloudellinen rasite Suomelle. Se vaan ei pidä paikkansa. Toinen on tämä maahanmuuttajien tekemät rikokset. Mä en usko millään, että on mihinkään etnisyyteen tai rotuun tai uskontoon perustuva rikollisuusgeeniä, vaan se liittyy tähän sosiaalisen aseman. Taakanjako on virhe sanana tai tuo väärän mielikuvan, mutta se, että kyllä esimerkiksi pakolaispolitiikassa ja turvapaikanhakijoissa pitää olla vastuu, että kyllä siinä tarvitaan ilman muuta taakajakoja. Jo ihminen, jolla ei ole papereita, niin häntä pitäisi kohdella, antaa terveydenhuoltoa ja muuta, ja siihenkin on sitten Suomessa kuviteltu, että se on pois joltain. Ei se näin ole. Ei. Kyllä mä pidän tärkeänä se, että Eurooppa ei kehity siihen suuntaan, että ihmisillä lasketaan arvo ja mietitään kustannuseränä.